Oikein mukavaa sunnuntai-iltapäivää täältä Jyväskylästä. Suunnistuskausi 2022 on edennyt siihen hetkeen, että jaossa on kauden ensimmäiset Suomen mestaruudet. Kisapäivä täällä Jyväskylässä on jo täydessä vauhdissa ja SM-sprinttien karsinnat käyty. Eli kohta päästäänkin jännittämään sitten jo taistelua Suomen mestaruuksista. Tämä kisahan toimii myös katsastuskilpailuna ennen Ruotsin maailmankappia, joten panosta ja mielenkiintoa takuulla riittää. Tervetuloa mukaan! Jyväskylässä ollaan siis ja SM-sprinttejä viedään ja sen kunniaksi myös tänne on ollut kunnia saada asiantuntijaksi SM-mitallisti Topi Raitanen. Tervetuloa. No kiitos paljon. Nyt ne mitallit on nuorista ja tänään toivottavasti seurataan nyt aikuisten kisoja. Jussi myös täällä paikan päällä. Minkälaisiin odotuksiin te olette tähän sprinttipäivään lähteneet? Topi, heitä ensin ja odotukset pöytään. No kyllä on mielenkiintoinen päivä luvassa ja nyt kun on radat päässyt näkemään, niin tulee kyllä niin kuin, tulee haastavat radat. Varmasti sellaista tietynlaista rytmitystä vaaditaan. Pitää osata lukea rataa etukäteen. On lyhyitä välejä, joka jälkeen pitkiä reitinvalintavälejä tarjolla. Että on mielenkiintoista nähdä myös, että millaisessa fyysisessä vireessä kuitenkin tiukka katsastusviikonloppu muutaman viikon takaa ja on tiumilla alla. Että mikä on vielä... Mikä on niin sanottu fyysinen vire ja voittaako tänään kokemus vai nuoruus? Niin ja tässä koko ajan nyt painaa tietty MM-kisat päälle, nekin tulee tässä jo varhain. Ja nyt annetaan näyttöjä maailmancup-kisoihin, joten katse on aika paljon myös tuolla kansainvälisillä kentillä. Mutta toki niin kuin SM-kisoissa niin tämä SM-arvo on tärkeä suunnistajille, on myöskin seuroille tärkeä, joten iso viikonloppu, iso päivä. Panosta riittää. Ja aikataulusta sen verran, eli naiset tosiaan pääsevät matkaan kello 14. Me pääsemme kisaa seuraamaan siinä vähän yli 2. Ja miehet matkaan sitten 14.45, mutta tottahan toki seuraamme ensin naiset maaliin, ennen kuin sitten hyppäämme tuohon miesten kisaan. Mutta Topi, muutama sana sun alkukaudesta. Sä avasit perjantaina oman urheilukautesi, kisakautesi Dohassa, timanttiliigakisakilpailussa. Kuinka siellä sujui? No joo, kausi avattiin nyt niin sanotusti syvästä päästä suoraan Dohan timanttiliigasta ja ei heitä hirveästi jäänyt mitään käteen, että et vähän vaikea päivä, ei oikein saanut hengitystä toimimaan siinä niissä olosuhteissa. Toki ei joutu monta päivää valmistautumassa niihin olosuhteisiin. Ja ei tullut vielä semmoista tulosta, mitä ollaan odotettu tältä kesältä. Ja tiedän kuitenkin harjoitusten perusteella ollut paremmassa kunnossa, mitä aikaisempina vuosina. Niin luottavaisin mieliin ja ilmoitu seuraava kisaa kohti. Niin, jollain tavalla hattu nousee päästä siitä, että toi rohkea avaus, 3 tonnin esteissä kauden avaus ja tollainen startti, jossa on alle 8 minuutin miehiä viivalla. Kuinka paljon siinä oli sellaista jännitystä ja kuitenkin vähän sellaista painetta siinä, että nyt pitää näyttää, kun isossa kekkereissä olet mukana. No ei sinänsä, että no on kuitenkin sellaiset kisat, missä mä haluan pyöriä ja tuttuja kavereita monen vuosien takaa. Että ehkä enemmän se, että missä vaiheessa pitää kautta olla parhaimmassa kunnossa. Nyt on kuitenkin toukokuun puoliväliä ja tärkeimmät kilpailut on vasta heinä-elokuussa, että ei mitään hätää sen suhteen ja luetaan omaa valmennussuunnitelmaa ja totta kai se on se, timanttiliigassa täytyy pystyä juoksemaan mahdollisimman hyvin ja totta kai se on huono, ikävä antaa niin kuin huonoja näyttöjä tulevia kisoja ajatella. No hei, kerro nyt vielä kuitenkin, että kuinka paljon estejuoksijana ehdit seurata suunnistusta? No kyllähän tämä on niin rakas laji ja paljon ystäviä ympärillä ja joka lähetyksen on kyllä kattonut ja varmasti tulee loppukaudestakin seuraamaan. Ja ennen kaikkea just se, että kun on kuitenkin läheinen side niihin ihmisiin, jotka täällä vielä kilpailee, niin kyllä sitä kannustaa ja totta kai odottaa sitten, mitä maailmankappia MM-kisa tuo tullessa. Ja muillakin suunnistuksen ystävillä kuin Topilla tietysti tämä toukokuu on ihan mahtavaa aikaa. Nimittäin tänään ollaan Jyväskylässä ja SM-sprinteissä ja maailmankapseta starttaa sitten Ruotsissa reilun viikon kuluttua ja tänään tosiaan katsastukset sinne. Ja sitten siellä on vielä Hämeen rastiviestiäkin tulossa toukokuun lopulla, eli varsin mainiota aikaa
elämme ja jännitystä riittää. Mutta Jyväskylässä kun ollaan, niin me tapasimme tässä kisan alla Jyväskylän kaupunginjohtajan ja Jyväskylän tituleerataan liikuntapääkaupungiksi Suomessa. Kilpailun suojelija, kaupunginjohtaja Timo Koivisto. Kaupunginjohtajan tärkein tehtävä ja suojelijan tärkein tehtävä on huolehtia siitä, että sää on kunnossa. Upea keli. Minkälaisilla ajatuksilla itse seuraat näitä SM-kilpailuja? No siis todella suurella mielenkiinnolla, että tietysti urheilu kiinnostaa noin yleensäkin. Ja suunnistus lajina sopii Jyväskylään hienosti. Tämä on fiksujen ihmisten kaupunki ja mulla on kerrottu, että suunnistus on fiksujen ihmisten laji. 1600 osallistujaa tarkoittaa sitä, että tämä on aika iso urheilutapahtuma ihan koko maan ja Jyväskylänkin mittakaavassa ja täällä keskellä kaupunkia. Tosi hieno tapahtuma. Jyväskylä on brändänyt itsensä liikuntapääkaupungiksi. Minkälainen asema suunnistuksella karttalla liikuntapaikkana on tässä liikuntapääkaupunkiajatelmassa? No kyllä suunnistus todella hyvin tänne Jyväskylään sopii monestakin syystä, niin kuin tuossa äsken jo totesin, niin fiksujen ihmisten laji sopii Jyväskylään hyvin, mutta me ollaan koulutuskaupunki, opiskelukaupunki ja täällä on paljon suunnistajia, siis sellaisiakin suunnistajia, jotka ei suunnista välttämättä jyväskyläläisissä seuroissa, toivottavasti tulevaisuudessa saattaisivat jopa suunnistaa. Sitä harrastetaan täällä, meillä on paljon perinteisiä suunnistusseuroja ja menestystä tässä kaupungissa. Että kyllä sopii tänne Jyväskylään todella hyvin ja uskoisin, että nimenomaan tämä meidän vahva esimerkiksi liikuntatieteiden tiedekunta meillä on ainoa. Siellä opiskelee paljon suunnistajia, että sopii kyllä hyvin meille. Minkälaisella ajatuksella lähdet seuraamaan tätä kilpailua? No mielenkiinnolla. Mä oon ymmärtänyt, että tämä on myös sitten tässä kansainvälisessä kilpailussa sprinttivuosia. Ja tietysti kun ollaan täällä kotikaupungissa, keskellä kotikaupunki, onhan tätä hieno seurata. Vähän tuossa jo koitin päästä sisälle siitä, että ketkä on niitä muita mielenkiintoisia nimiä kuin Jyväskylän Klementtinen, joita pitäisi tänään seurata ja on vähän päässyt kartalle niidenkin suhteen. Että kyllä varmasti hieno kisa tulee. Kiitos, lähdetään seuraamaan. Kiitos. Tämä vuosi, se on vähän niin kuin sprinttivuosi, nyt kun siirryttiin arvokisoissa tähän uuteen malliin. Topi, sulla on paljon kokemusta siitä, että kun sitä kuntoa optimoidaan tärkeisiin kisoihin, niin mikä sun mielestä siinä on kaikkein tärkeintä? No tärkeintä, että löytää vuosien aikana itselleen toimivan tavan, että pystyy nostamaan itseluottamusta kohti tärkeitä päätapahtumia. On se sitten, suunnistus on kuitenkin myös taidollinen laji, että siihen täytyy ottaa myös itseluottamus siihen taidolliseen tekemiseen. Ja sen tasapainottelu on varmasti monen suunnistajan se haaste, että miten löytää kilpailuiden ja harjoitusten kautta sen parhaan fyysisen vireen, parhaan itseluottamuksen taidolliseen tekemiseen. Sitä kautta, että hallitsee myös kokonaisuuden rasituksen kautta. Että mielenkiintoisia aikoja edetään. Totesi, että tänään monet saa ehjiä suoritukseen, jonka kautta saa itseluottamusta nostettua. Mutta samallahan panosta todellakin riittää jaossa Suomen mestaruusmitalit, mutta tosiaan katsastuskilpailu myös sinne Ruotsiin. Kuinka iso kisa? No kyllä tämä on merkittävä iso kisa koko kautta ajatellen, että maailmankappi näytöt on kuitenkin ne tärkeät, mistä jaetaan paikkoja sitten kohti MM-kisoja, niin nyt on tärkeä paikka, että saa mahdollisuuden sitten antaa niitä kansainvälisiä näyttöjä, millä on kuitenkin isompi painoarvo. Niin, siellä on muutamia urheilijoita esimerkiksi, jotka ei ole tänään mukana, mutta he on maailmankappijoukkueessa varmasti mukana, mutta jos ei ole maailmankappijoukkueessa, ei ole asiaa MM-kisoihin. Näin se menee, se on niin tylyä. Kyllä. No hei, maailmankappijoukkueesta kun puhuttiin, niin mehän laitettiin Topi töihin tässä lähetyksen alla ja sait Topi nimetä sun joukkueesi tällä hetkellä Suomesta maailmankapiin, niin miltä se näyttää? Lähdetään vaikka naisista liikkeelle. No tosiaan, 8 urheilijaa voidaan valita maailmankappi ja kyllä mä lähden siitä, että se on hyvin selkeä semmoinen 6-7 urheilija on hyvin selkeä valita. Naisissa tällä hetkellä hyvin varmoja on Harju, Teini, Klementtinen, selkeä nuorempaa kartia, Ida Haapala, Nurmista, Satu Tuomistoa ja nostaisin vielä Kirsi Nurmen kyllä sinne mukaan ryhmään, että et siitä seisikosta niin varmasti se MM-joukkuekin valitaan. Niin, mä vähän vielä lisään tohon, mä heitän vielä Haatajan siihen ja sitten tää nuori Mattila on niinku Tyrkylä myös. No entä sitten, jos suunnataan katseet miesten puolelle, niin miltä siellä näyttää Topin joukkue? No tänään ei ole mukana Niemen Aleksi ja Ruohola ja harmittavasti he pääsivät tänään näyttämään omaa kuntoonsa, mutta ketkä on paikalla tänään, niin mukaan maailmankappijoukkoon se lähtee Kirmula, Oksanen, Touko Seppä, Tuomas Heikkilä ja sanoisin vielä Tyrkyläisen Topi. Kyllä sieltä niin tästä porukasta tulee, jaetaan MM-kisaliput myös. No mä heitän tonne vielä, tää ei ole mikään järjestys, mutta Aho, Ahola, no Syrjäläisen mainitsit, joo, sitten lyödään sinne Kaario Ylinen. Tyrkylle. Totta kai. Ja toivottavasti saadaan kuitenkin mahdollisimman tiukka kisa. Tässä on kuitenkin
Helsingissä käyty jo katsastamassa, ollut ratatestiä ja muuta, mutta ennen kaikkea se, että nyt täytyy vaan se maailmankappilippu saada, jolloin se MM-unelma elää. Ja mies, joka näitä valintoja sitten tekee, on tietysti Suomen maajoukkueen päävalmentaja Thierry Sursault, jonka tapasimme tässä kisan alla. Thierry Sursault, the head coach of Finnish national team here at Jyväskylä. What are you feeling now before the championships? Yeah, it feels really good. I know the organizer has put a lot of effort to make it a fair race. And most importantly for us, it's very relevant for the World Cup of next week. So for us, this selection process is very important. So it's important to get a fair race. So we can look at the result, and I'm very happy with the setting today. Now this, we could say the season is like two seasons. First the sprint season before the World Champs, and then the terrain season. How has the sprint season now gone for the national team? Yeah, of course, for us, like as a national team, the number one priority will always be the World Championships. It's how we want to evaluate ourselves, so we have put a lot of energy on work in Denmark. Still, as you know, we just have a few spots for World Championships, three pair distances and one sprint relay team. So it will not involve so many runners, and next week we have the World Cup as part of the process. So little by little, the runners will switch their focus for those having the double goal to also be good in Forest. And we already have some runners focusing on European champs in Estonia, so it feels just good. I think we are providing the runners with a lot of camps, and we try to be good both in sprint and in forest, but I'm confident we have spent enough time in camps for sprint focus, so I hope it will be shown in the result. I know that you are very accurate what you do, planning and also then doing it. How much pre-work have you done for these championships now here in Jyväskylä? This not so much, like because I'm not involved so much in the organization, but of course I want to see the courses beforehand, not because I don't trust the organizer, but because I want to be able to argue with the runners if there is some things. And as it's part of our process, we want something very fair, so it's very important for us. We try to get as much information as possible, and but this time the organizers are fully trustable, so but it's still sprint, everything can go wrong. There's some issue with some construction the last week, so it's not that easy to organize sprint, and we should have a lot of respect for the organizer who want to still dare to organize sprint races. And for example, at World Championships in Denmark, it's a nightmare for them to organize camps and things like this. So sprint is fun to race, but a lot of work for the organizer. Now it's fun to follow the race. We'll see after the race who will be the number one today. Let's go and follow the race. Yeah, thank you so much. Thierry siinä toivoi ennen kaikkea reilua kisaa, ja eiköhän lähdetä sitten suuntaamaan katseita naisten ennakkosuosikkeihin. Merja Rantanen, hallitseva Suomen mestari sprinteistä, mutta miten on? No kyllä tänään lähdetään siitä, että kokemus kuitenkin on tänään valttia, ja kyllä mulla on kaksi kärkinimeä, on Venla Harju ja Marika Teini, ja nuorena haastavana, ei ne toki enää mikään 15-vuotias, mutta Veera Klementtinen, hyvin hyväkulkunen nuori nainen, niin odotan kyllä häneltäkin tänään erittäin hyvän suuren, mutta sanon kyllä, että tänään tulee kokemus olemaan valttia. Venla Harju, Marika Teini, mikä heidät nostaa nimenomaan sinne kuumimpien ennakkosuosikkeihin? No juuri, kokemus, se taito ja runkovauhti, eli pystyvät etenemään riittävän kovaa vauhtia. Se mahdollistaa sen voiton. Ja sitten Veera Klementtinen siihen täydentämään trioon. Perustelkaa vielä vähän laajemmin. No kyllä mä näkisin, että monet on varmaan odottanut, että tulee vähän helpommat radat, mitä tänään nyt tullaan näkemään. Karsinta ei varmasti kerto monelle sen, että ei tullakaan niin tämmöinen fyysinen, vaan juoksukilpailu, vaan nähdään oikeasti vaativa suunnistuskilpailu, ja reitinvalon tulee olemaan iso merkitys, miten ne reitinvalonet suoritetaan ja toteutetaan, niin siinä nähdään varmasti eroja, ja siinä se kokemus nimenomaan auttaa
suorittamaan ne, kun tehdään valinta, miten se toteutetaan se rastelainen mahdollisimman hyvin. Siinä mä näen, että varsinkin Harju ja Teini niin pystyy tänään erottamaan. Ja Jussi on samalla linjalla. No joo, ei tuossa nyt oikein kannata lähteä sooloilemaan näissä. Luotetaan siihen nyt, mitä ekspertti tarjoaa. Luotetaan ekspertti. Toistaiseksi. No ja seuraavaksi käydään sitten kuuntelemassa näiden ennakkosuosikkien mietteitä. Venla Harju ja Veera Klementtinen, ehdottomien suosikkeja naisten kilpailuun karsinta alla. Minkälainen tunne jäi kroppaan karsinnan jälkeen? Ihan hyvä. Oli mukava avata tuollaisella ihan haastavallakin radalla. Jep. Aika raskasta oli mun osalta juoksu, mutta eiköhän se tuosta finaali vielä parane. Veera, nämä on sun kotikulmia jyväskyläläisenä. Kuinka paljon siitä on sulle nyt etua? Ei siitä ole hyötyä. Suunnistus on aina suunnistusta. Rastivälit on kuitenkin, se on ihan eri asia kuin vaan liikkua kaupungilla. Entä sitten Venla, miten sä näet tämän kaupunkialueen, Jyväskylän kaupunkialueen maastoalueen? No, ymmärtääkseni aika tavallista suomalaista kaupunkia tulossa myös ja hyvää harjoitusta tuonne maailmankappiinkin, että on pitkiä aitojen kiertämisiä ja sellaista haastavuutta siinä mukana. Nyt ollaan menossa kohti finaalia. Lähtökynnyksellä saatte hetken aikaa odotella. Miten urheilijana käytätte sen ajan lähtökynnyksellä ennen sitä omaa starttia? Kuha odottele. Eipä siinä hirveästi mitään tarvitse tehdä. Se on hyvä, jos siellä on jotain vähän puheliaampia kavereita, joita voi kuunnella. Eli muut pitää tunnelmaa yllä ja te otatte rennosti. Mitkä on ne askelmerkit tämän päivän kisaa? Venla ensin. Kovaa työtä alusta loppuun. Jep, tarkasti. Tarkasti. Veera siinä totesi, että kotimaastoista ei ole tässä tapauksessa hyötyä. Mutta miten on, Topi, säkin täällä asut, niin olisiko siitä jotain hyötyä, että näillä nurkilla pyörii muutenkin? No kyllä mä sanoin, että siinä, että suunnilleen tuntee, miltä ne rakennukset näyttää. Tuolla sisäpiholla varmasti kukaan oikein ei ole pyörinyt. Että, mutta niin kuin isossa kuvassa, että suunnilleen tietää, millä se arkkitehtuuri näyttää, niin kyllä mä näen, että se pieni etu on, mutta ei se tule tänään ratkaisemaan. No hei, mikä tänään ratkaisee naisten Suomen mestaruuden? Kyllä se tulee siihen taidolliseen tekemiseen. Tulossa on vaativat suunnilleen. Radat. Kuka pystyy rytmittämään myös sitä siihen fyysiseen vireeseen? Kuka pystyy tekemään rytminvaihdoksia sen kilpailun aikana? Ehkä lukemaan vähän etukäteen vähän haastavampia teknillisiä välejä ja sitten taas tullaan lyhyen välin jälkeen vähän pidemmälle reitinvalinta välille. Niin kyllä se lähtee siitä, että kuka pystyy rytmittämään sitä omaa taidollista tekemistä ja fyysistä juoksemista. Että paras nainen tulee tänään kyllä voittamaan. Se on ihan selvä. Se on selvä. Pian lähdetään seuraamaan naisten kisaa, mutta muistutuksena vielä, että tänään tosiaan Valioliigan toiseksi viimeinen kierros myös käynnissä ja sitä seurataan V-Sportin kanavilla sekä Elisa Viihden Viaplayssä. Mutta nyt päästetään Topi tästä Jussin luo selostamoon ja eiköhän lähdetä seuraamaan naisten SM-sprinttiä. Tästä päästään hienosti käyntiin ja paikalla täällä Sepän aukiolla, Sepän puistossa Jyväskylässä on varsin paljon suunnistajia, sillä onhan tänään sitten myöskin muissa sarjoissa SM-päivä. SM-sprinttien karsinnat on juostu tähän jo alle ja nyt sitten näitä finaaleja monessa eri sarjassa, joten täällä on sitten kisaväkeä myöskin tässä seuraamassa varsin paljon täällä paikan päällä ja sehän tietysti ilahduttaa ja luo tätä tunnelmaa hienolla tavalla tänne Jyväskylään. Ja tässä näette ruudussa sitten lähtölistaa ja loppukilpailussa on 40 naista eli kahdesta karsintaryhmästä 20 parasta per ryhmä selvisivät sitten tähän loppukilpailuun ja viimeisenä lähtevät tietysti nämä karsintaryhmien ykköset. Eli viimeisenä starttaa juuri Venla Harju, Tampereen Pyrinnön nainen, lähtönumero 40. Tässä tuo viimeinen sivu ja tältä sivulta myöskin suurin osa näistä ennakkosuosikeista löytyvät. Mutta katsotaan, laji on yllätyksellinen ja niitä yllätyksiä tietysti voi tänäänkin tulla tähän kilpailun mukaan. Joo, kiva päästä olemaan lähetyksessä mukana ja varmasti tulee olemaan yllättävää suunnitelta naisille, jotka karsinnan tuossa tekivät, ja tiukkoja sisäpihoja on tarjolla, mutta ennen kaikkea niin kuin tuossa
studiossa kerroinkin jo siitä, että on monipuolinen rata, on lyhyitä rastivälejä, jonka jälkeen tullaan pidemmille rastivälejä. Täytyy osata tehdä se reitinvalinto hyvissä ajoissa etukäteen, mutta miten se tehdään siinä kohtaa, kun on niitä lyhyitä teknisiä välejä välissä, ennen kuin tullaan sille pitkälle reitinvalintavälille, niin kuka pystyy ennakoimaan ja käyttämään sitä omaa fyysistä potentiaalia näillä pitkillä väleillä, niin mielenkiintoista nähdä. Niin, siellä pitää pääkopan olla sitten terävänä. Katsotaan vain nyt tämä silmäys tässä, koko kartta nähtävissä, koko rata. Ja sitten palastellaan tätä hieman pienempään, joten ykkös-kakkosväli, siinä on heti valintaa, että oikein vasen ja toteutuksesta kiinni. Ja meillä on ensimmäinen väliaikarasti vitosella. Joo, tässä nimenomaan lyhyt ykkösväli, sen jälkeen pitkä kakkosväli, jossa täytyy ruveta miettimään, että lähteekö samaan suuntaan, mistä on koopiset tultu ykkösellä, lähteekö takakautta kiertämään, niin sanotusti alakautta rastille. Väliaika vitosella, tämän jälkeen taas muutama tekninen väli. Aika paljon aitoja, ne on kaikki kuitenkin niin kuin luonnollisia aitoja, ei ole lähdetty sulkemaan mitään niin kuin väyliä keskeltä. Sen jälkeen kympillä kartan vaihto. Tai kääntö. Kartan kääntö. Ja juuri nämä sisäpihat ovat sen kaltaisia, mitä Euroopassa on paljon, ehkä porttikongin tyylisiä, mutta täällä sitten aidattuja alueita, niitä on yllättävän paljon, voi sanoa. Kyllä. Sitten matka jatkuu. Jonka jälkeen sitten tämmöinen sisäkierto, jo vähän niin kuin tuttua aluetta, missä käytiin tuossa alkuradasta, 12-13, tiukat välit. Tässä kohtaa ruvetaan jo miettimään sitä, että miltä se loppulenkki tulee näyttämään. Kuullaan kuulutus. Ja tähän ei niin kuin sellaista oikeastaan niin kuin optimaalista löydy, vaan se on kierto jomman kumman kautta ja alakautta, se on huomattavasti pidempi. Se on juurikin näin, ja ennen kaikkea tässä kannattaa ruveta miettimään sitä, että mistä pystyy sitä omaa fyysistä potentiaalia hyödyntämään, että niitä selkeitä välejä, leveitä baanoja, tuttuja paikkoja, niistä on yleensä myös helpointa sitä omaa taloudellista suoritusta lähtee rakentamaan. Ja näin pääsemme tässä seuraamaan, kun Lotta Karhola lähtee matkaamaan. Joukkueen suunnistaja oli Euroopan mestaruuskisoissa viime kaudella. Ja Lotta K-pisteeltä ykköselle on päässyt matkaan. Ja hän palaa takaisin, ei siis vetele suoraan tuonne parkkipaikan päätyyn ja sieltä ulos. Tämä on nimenomaan mielenkiintoista nyt nähdä, että itse suunnistajana suosin sitä, että pyrin jatkamaan siihen samaan suuntaan, mihin kun nykyään näitä leimasimissa ei tarvitse enää pysähtyä leimaan, vaan voidaan jatkaa vauhdilla, niin nimenomaan hyödytään se vauhti, mitä on jo saavutettu. Ei tarvitse taas kiihdyttää ja jarruttaa uudestaan. Kyllä. Ja Karholallahan on mielenkiintoisia aikoja. Hän elää tässä, sillä odottaa esikoistaan ja sillä tavoin jännittävää, iloista odotuksen aikaa. Seuraava lähtijä Heini Venman. Tässähän naiset lähtevät matkaan minuutin välein. Venman on aikaisemmin ollut ihan maajoukkuetasoinen suunnistaja. Oli maajoukkueryhmässä 9 vuotta sitten. Ja näitä maajoukkueedustuksiakin hänelle on tullut edustaa SK Pohjan tähteä. Karholahan edustaa Tampereen Pyrintöä. Ja Venman on nyt matkalla myös. Ja nyt Patana hiiden kiertäjistä on väliaikapaikoilla nyt ykkösenä vieläpä varsin selvästi, joten se nyt ainakin tiedetään, että numero 3 Jenny Patana on aloittanut vauhdilla ja hyvin. Näin häneltä osattiin odottaa. Karsinta ei mennyt ihan parhaalla mahdollisella tavalla, mutta nyt tuntuu kulkevan. Jenny on hyvin niin fyysisesti vahva suunnistaja, ja nyt on kiva nähdä, että miten saa pidettyä koko suorituksen kasassa, ja ainakin alkukisa on lähtenyt hyvin liikkeelle. Kyllä. Seuraava lähtiö on Paimion Rastin Evelina Hirvonen. Nainen on tuttu näistä Viestiliigan osakilpailuistakin tällä kaudella, eli Kevätyön Viesti ja Finspring on sillä puolella suunnistettu, ja Hämeen Rastiviesti on sitten vuorossa 2 viikon kuluttua, ja näin Hirvonen matkaan siinä vauhdissa katsoo sitten karttaa myöskin, minkä vain pystyy ja ehtii. Ja hän tekee eri valinnan kuin Karhola, eli jatkaa suoraan tuolta. Ja siinä muuten vähän on uskossakin tekemistä tuossa, kun näyttää, että parkkipaikka oikeasti loppuu ja sieltä tulee nuo puskat vastaan, mutta sieltä menee se laatotus kuitenkin sen verran, että sieltä pääsee läpi. Kyllä, ja nimenomaan kun tuossa äsken nähtiin, että kuitenkin tullaan niin lyhyellä matkalla K-pistettä ykköselle, niin harva on kuitenkaan vielä pystynyt sitä niin kuin
päätös tekemään ennen leimausta, että mihin tästä nyt lähdetään. Monet joutuu kuitenkin vähän jarruttamaan siihen rastille, tekemään sen päätöksen vasta siinä hetkessä, että kiva nähdä, että mitä nämä loppupään lähtijät saavat tuossa. Onko se sujuvamman näköistä tuo rastityöskentely? Kyllä, ja tässä ensimmäinen väliaikarasti, ja näette sen, että Patana jatkaa siellä edelleen kärkipaikalla. Martina Joensuu 21 perässä, Maju Oksanen 23, Iida Jussila 25, Sara Niiva, Sara Karvonen sitten 27 ja 34 sekuntia kärjestä. Ja 16 lähti matkaan, eli Jasmina Rantala, mielenkiintoinen suunnista. Hän on aikaisemmin ollut nuorten maailmanmestaruuskisoissakin mukana, ja Jasminahan oli kolme vuotta sitten siinä nuorten maajoukkueen ryhmässä, ja siitä jatkaa suoraan. Moilanen, Anna Moilanen Kalevan rastista lähti minuutin ennen Karholaa matkaa, jää 21 sekuntia Patanasta, jatkaa tuossa ja jakaa Martina Joensuun kanssa toisen sijaan. Ja Noora Koskinen on lähtöpaikalla. Hänkin on edustanut Suomea nuorten MM-kisoissa aikoinaan. Nelisen vuotta sitten oli siinä talenttiryhmässä mukana, ja tuo ensimmäinen väliaikapaikka muuten, niin se väliaikapaikka, rasti numero 5, niin se on siellä Tapiolan päiväkodin pihalla. Ja monet näistä rasteista sijaitsee tämmöisessä niin kuin sisäpihojen pussissa, josta lähdetään, ei lähdetään niin sanotusti rastiväliviivalla suuntaisesti, vaan täytyy lähteä melkein 180 eri suuntaa. Ja se tuottaa monesti haasteensa suunnistajille, että sitä haluaisi kuitenkin pysyä mahdollisimman lähellä sitä suorinta, vähän niin kuin linnun tietä, mutta kun täällä se ei ole mahdollista, niin me ei mennä uskoa sitä, että miten kaukaa nyt joutuukin lähtemään kiertämään, että pääsee kohti seuraavaa rastia. Kyllä. Ja Koskinen meni tuosta myöskin suoraan, eli näistä naisista, joita olemme tuosta lähdöstä seuranneet, niin ainoastaan Karhola teki siinä tuon, että palasi. No, Topi, siinä kun katsot näitä välejä, niin ei se valinta välttämättä montaa sekuntia siitä haukkaa Karholallakaan, ehkä 5. Ei kyllä, että hyvin niin kuin tasavahvoja valintoja tässä on, kun karttaa katsoo. Et enemmän kyse on siitä, että valinta täytyy tehdä ja se täytyy osata suorittaa mahdollisimman sujuvasti. Että se, että ei lähde liikaa arpomaan, että oliko tämä nyt hyvä. Nimenomaan tätä täytyy välttää, että kuitenkin päättää se, että ottaa sen toisen. On huomannut ne 2 valintaa, ottaa toisen, ei, kun palaan takaisin ja sitten lähden kiertämään. Nämä on niitä paikkoja, missä tulee eroa kärkeä. Joo, eli se on kyllä sekuntipeli. Tässä vertailussa muuten Patana ja Venman. Ja Venman on tulossa 5:lle. Ja 5:nenhan on ensimmäinen väliaikapaikka, jonka jälkeen tulee taas vähän pidempi väli. Eli tässä 4-5 väli on taas vähän lyhyempi väli, mutta ei pysytä todellakaan lähellä tätä linnuntietä, vaan joudutaan kiertämään vasemmalta tai oikealta, jonka aikana täytyy se pystyä tekemään valinta seuraavalla välillä. No Venman, 33 sekuntia kärjestä tuossa noin. Näette, että kyllä sitä vaan sitä eroa siinä tuli. Ei se nyt pelkällä tuolla mutkalla tullut, mitä näimme tuossa, mutta siinäkin heti sellaista epäröintiä oli havaittavissa. Se on tärkeää, että Jenni Patana, starttasit finaaliin numerolla 3, niin ihan ensimmäisenä pakko kysyä, että mitä karsinnassa tapahtui? No tosiaan jäi 4. rasti välistä, että 5:llä huomasin, että koodit ei täsmää, ja sitten ihmettelin, että miten voi olla, ja sitten vahingossa huomasin, että oho, 4. on käymättä, että ne oli aika lailla samassa linjassa, 4. ja 5. ja siinä kohtaa sai laittaa vähän enemmän niin kuin vauhtia peliin, että pääsi finaaliin, että se oli käynyt monelle muullekin, että tosi harmi juttu. Mutta tämä sujui mainiosti, Jenni Patana maalissa 14:28. Mielenkiintoista nähdä, kuinka pitkään kestää. Kyllä mä uskon, että tämä tulee kestämään pitkään. Että hieno nähdä, että Jenni on pystynyt ehjän suorituksen nyt saamaan tehty. Kyllä maalissa Sara Karvonen Lynxistä lähes 1.5. Patanaa perässä Norbakka. Lähti ensimmäisen matkaa 2.07 kärjestä, eli se on nyt maalissa tuo tilanne, ja lähtöpaikalla on Mira Kaskinen. Kaskinen on ollut paljon mukana näissä kansallisissa kilpailuissa tässä vuosien varrella, edustaa rastikarhuja ja ollut myöskin Viestiliigan osakilpailussa aikoinaan, oli nuorten MM-kisoissa jopa 3 eri vuonna. Ja Kaskinen pysähtyikin tuossa, mutta jatkaa matkaa suoraan. Joo, katsotaanpa tässä nyt tämä
vertailu alkumatkasta juuri, mistä oli puhekin tuosta väliin. Eli tässä oikeastaan kolme valintaa. Vihreä suoraan juoksusuunnassa päästään jatkamaan matkaa. Se on keskimmäinen mitaltaan, mutta sanoisin, että se on näistä nopein. Okay. Jos on fyysisesti hyvässä kunnossa, tämä on selkeätä baanaa, pystyy juoksemaan tämän maantieladassa selkeästi hyvää vauhtia, nostamaan toivottavasti rytminvaihdolla vauhtia vielä koemaksi ja lukemaan toivottavasti kolmosvälin jo etukäteen, jotta tietää, mitä siinä täytyy tehdä. Ottaa sen niin sanottu helpon valinnan, niin se on myös helppo toteuttaa. Joo, katsotaan miltä se tässä nyt näyttää. Patana, Moilanen, Joensuu edelleen kärki. Ja Koskinen tulee tässä näin. Ja muuten hämmentää mukavasti tilannetta. Numero 17, MS Parman Noora Koskinen, 14 sekuntia kärjestä. Menee kakkoseksi, eli pudottaa Joensuun ja Moilasen jaetulle kolmannelle sijalle. Sitten Rantala viidentenä, Oksanen kuudentena. Se on tilanne siis ensimmäisellä väliaikarastilla. Ja maalissa Patana johtaa yhä. Sara Niva jäi hänestä 57 sekuntia. Ulrika Uotila, Kangasala SK:n suunnistaja, on lähtöpaikalla. Ja Uotilakin on pitkään ollut mukana. Hänellä on paljon kokemusta ja kilpailtuja kisoja on valtava määrä takana. Oli myöskin, siitä on jo 16 vuotta aikaa, toki kun Ulrika Uotila oli nuorten MM-kisoissa Suomen edustajana. Ja katsotaan, minkälainen on tuossa Uotilan valinta. Pysähtyy. Joo. Ja sitten Hulkkonen, Johanna Hulkkonen 13 sekuntia kärjestä. Hulkkosen sisaruksista Niina oli mukana tuossa karsinnassa, mutta sieltä tuli harmittavasti hylsy. Mutta Johanna Hulkkonen on sekunnin edellä Noora Koskista, 13 perässä Patana. Ja Patana siis jo maalissa 14.28. Hiidenkiertäjien Roosa Hämäläinen on sitten seuraava lähtiä. Niin Topi, tässähän samaan aikaan Ruotsissa on mestaruuskisat. Norjalaiset käyvät myöskin näitä katsastuksia täällä SM-kisoissa. Tällä kerralla ei niin paljon ole kansainvälisiä kilpailijoita kuin ehkä on totuttu. Ja sinunkin hyvin tuntema Yannick Michiels, muuten belgialainen, juoksi eilen Helsinki City Running Daysissa ihan kohtuullisen vauhdikkaan vitosen alle 14,5. No kyllä on harmittava siinä, että nyt tätä kansainvälistä vauhtia ei päästä näkemään SM-kisoissa. Että se on yleensä ollut kuitenkin se paikka, missä päästään vertailemaan omaa tekemistä ja toisaalta myös saamaan sitä itseluottamusta, jos pystyy vaikka Janikille antamaan kampoihin tietyillä pätkillä kilpailussa, niin ennen kaikkea ne kovat kansainväliset kilpailut kasvattaa urheilijoita. Kyllä. Ja tuossa Tapiolan päiväkodin pihassa Milja Väätäjä 31 sekuntia kärjestä. Väätäjä lähtönumero 19 edustaa Paimiorasta. Sitten tässä nyt tämä lyhyt väli ennen väliaikapaikkaa. Siinä nimenomaan on tosi paljon aitoja, mutta kuitenkin kaksi selkeitä valintaa. Kolme selkeitä valintaa, mitkä niistä ottaa. Joudutaan lähtemään taas niin kuin tulo takaisin sinne, mistä tultiin käytännössä. Ja kuka tämän pystyy suorittamaan? Kaikki on mun mielestä aika tasavahvoja loppupeleissä. En mä kysy siitä, että kuka osaa tehdä sen valinnan mahdollisimman nopeasti ja toteuttaa sen sujuvasti. Kyllä nämä on sikäli niin kuin herkullisia välejä, että siellä ei ole yhtä valintaa, vaan siinä on tosiaan niin kuin valittavaa, kun tuossakin tuo vähintään nyt kolme on tuossa. Niin, mikään noista väleistä ei ollut niin kuin hirveästi pidempi kuin toinen, vaan enemmän siinä, että pisin valinta oli kyllä semmoinen, missä oli vähiten mutkia, jolloin toisaalta myös pystyy ehkä pitämään kovempaa matkavauhtia yllä, että se on omien vahvuuksien mukaan täytyy mennä. Kyllä. Sitten Anna Närhi Oulussa voitti Suomen mestaruuden sprintissä 2018. Lahden suunnistajia edustava Anna Närhi on myöskin edustanut Suomea monta kertaa. Ja tuosta Närhi lähtee sitten matkaan. 2 vuotta sitten oli maajoukkueen ryhmässä, vielä asuu täällä Jyväskylässä.
Kyllä, täällä on kyllä paikallisia urheilijoita nyt saatu mukaan, että se on hienoa, että säännöistä pysytään myös joustamaan, että on tietty aika, milloin ei saa alueella liikkua, just mutta näin. Kuitenkin mahdollistetaan se, että kuitenkin pääsee myös ne paikalliset urheilijat kilpailemaan. Onhan sitä juostu Tampereen keskustassa ja monessa muussakin keskustassa, että se on hienoa, että näihin tärkeisiin kisoihin saadaan kaikki parhaat paikalle. Kyllä, Siiri Silvenoinen kuudenneksi väliaika paikalla, 22 sekuntia kärjestä. Ja vähän oli hidas lähtö tuossa. No joo, kyllä tuossa toisaalta pitää olla nimenomaan sujuvaa, että se ehkä kertoo siitä, että ei ole pystynyt lukemaan seuraavaa väliä etukäteen, että joutuu vähän arpomaan ja ei ole niin selkeä suunta, mihin rastilta lähdetään. Ina Westerlund on lähtöpaikalla, hän edustaa Paimion Rastia. On ollut myöskin ihan hyvässä vauhdissa tässä Viestiliigan osakilpailussa. Topi mainitsi tuosta, että tämä saattaa olla niin kuin tuttu kaupunki monelle, mutta juuri tämä finaalialue on sellainen, että siellä on sellaisia seutuja, että sinne harvalla on oikeastaan niin kuin mitään asiaa noin muuten, että ei välttämättä ole semmoista kotikenttäetua kuitenkaan. Joo, kyllä se näin on, että ehkä niin kuin arkkitehtuuri sitten tietää, miltä joku rakennus jossain kadunkulmassa näyttää. Osaa siinä ehkä hahmottaa, että sen talon kulmalta pitää kääntyä, mutta ne on pieniä asioita kuitenkin, että ei tuolla sisäpihalla varmasti kukaan on jokaista aitaa käynyt katsomassa, että onko se nyt niin. Bussin perä vai pääseekö täältä läpi, että ne on kuitenkin, kartasta nämä nähdään, mutta se on, sitä mä tykkään, että nimenomaan on pystytty saamaan haastavat radat. Ehkä haastavammatkin, mitä monet on ennakkoon spekuloineet, joten se on hienoa, että mieluummin niin kuin näin päin on pystytty yllättämään. Kyllä. Venla Taulavuori, lähtö numero 27. Jämsän retkiveikoista pääsee tässä näin matkaan. Ja Taulavuori oli pari vuotta sitten tuossa Suomen nuorten maajoukkueryhmässä mukana. Ja maalissahan Patana johtaa yhä 14.28. Maju Oksanen 42 perässä ja Saara Niva sitten 57 perässä. Tässä on meidän toinen väliaikarastimme Patana Oksanen. Hulkkonen on kolmen kärki. Patanalla selvä johto, sillä Oksanen 38 perässä, Hulkkonen 39 perässä. Ja siinä näitte juuri Hulkkonen eteni, jatkoi matkaa eteenpäin. Ja ensimmäisellä väliaikapaikalla lähtö numero 23, Roosa Hämäläinen on 20 sekuntia kärjestä. Ja kyllä se Topi on nyt nähty, että tuo Patanan jo alussa hankkima etumatka, niin se on pitänyt ja päinvastoin vankistunut. Kyllä, se on, Patana on tehnyt hyvin ehjän suorituksen. Tuossa on nähty pieniä pätkiä GPS:stä, niin on kyllä vakuuttava meno ja ennen kaikkea niin kuin ehjä tasapaksu suoritus, että ei ole näkynyt isoja virheitä ja niin kuin näkee, ero on kasvanut koko ajan, niin kyllähän se kertoo myös siitä fyysisestä vauhista, että se on ollut tasaisesti paljon kovempi. Ja sitten 19, eli Milja Väätäjä viidentenä näissä väliajoissa. 2 kilometrin kohdalla, jos pyöristellään tuo, eli siinä on vielä sitten reilu kilometrin verran matkaa maaliin. Ja tuo on sellainen etumatka Patanalla, että sitä ei Väätäjä tässä loppumatkasta tule haukkaamaan millään kiinni, mutta toki kakkossiaan 10 sekuntia. Kyllä, tällä hetkellä ollaan kuitenkin puolessa välissä lähtölistaa, että kohta odotellaan sitä kuumaa ryhmää, niin toivottavasti saadaan Jennille haastajia. Kyllä, Anna Haataja numero 28 Pohjantähdestä lähti matkaan. Oli MM-kisoissa 18 ja on muuten nuorten maailmanmestari pitkältä ja niissä 16 kisoissa otti sitten pari muutakin mitalia. Ja sitten Anna Närhi, katsokaapa tätä, Närhi on mukana pelissä, ei jää kuin sekunnin Jenni Patanasta. No niin, Närhi nousee tässä haastamaan kyllä nyt vahvasti. Ja mielenkiintoista on nähdä se, että tietää, että kumman valinnan Närhi on ottanut tälle ykkös-kakkosvälille, että mikä se ajallinen ero on siitä vai onko kyse enemmän toteutuksesta, että on kiva päästä jossain vaiheessa näkemään, että mikä on ollut oikea valinta. Kyllä. Kaskinen on 7. siellä, jakaa sen Anna Moilasen kanssa. Ero kärkee 56 sekuntia tässä 2 kilometrin kohdalla ja siinä leimaa sitten kympillä ja matka jatkuu eteenpäin. Tuossa 9:llähän on siis kartan kääntö. Eli loppulenkkien toisella puolella kartta. Aika sähäkkää touhua ja lähtöpaikalla on tuttu suunnistaja monelle lajia seuraavalle. Sari Anttonen lähtee matkaan. Anttonenhan oli MM-mitaleilla silloin 6 vuotta sitten
MM-kisoissa Ruotsissa Strömstadissa viesti pronssijoukkuessa. Ja Siiri Silvennoinen jää 41 sekuntia tässä 2 kilometrin kohdalla. Siiri on neljäntenä. Jenni Patana, Johanna Hulkkonen, Jasmina Rantala hänen edellään. Ja Patana johtaa yhä maalissa, Niva toisena ja Venman kolmantena maalissa. Ero kärkeen vajat 1,5. Vaikka tässä topi naiset, kuten miehetkin sitten finaalissa lähtevät matkaan minuutin välein, niin aika paljon tapahtuu koko ajan. No kyllä joo. Ja ennen kaikkea se, että nyt päästään näkemään useammalta väliaikapisteeltä tuloksia ja toivottavasti saadaan myös GPS jossain vaiheessa kuvaruutuun, jotta nähdään niitä reitinvalintaeroja, missä mennään ja mitkä on ollut niitä oikeita valintoja. Ja sitten Taulavuori väliaika paikalle ja nyt on hyvä vauhti päällä Venlalla. Menee 3 sekunnilla Patanan edelle. Tähän asti se kesti sitten. Venla Taulavuori kärkipaikalle. Ja tuossa on nyt todella herkullinen tilanne. Taulavuori, Patana, Närhi mahtuvat 4 sekunnin sisään. On erittäin hienosti lähtenyt kilpailun liikkeelle ja hieno nähdä uusia nimeä keulassa. Ja nyt toivottavasti tässä, kun kuuma ryhmä rupeaa lähestymään, niin odotellaan kyllä kovia väliaikoja tästä ensimmäisestä väliajasta alkaen. Ja sitten lähtöpaikalla on Marika Teini. Eli häntä ennen siinä lähti matkaan Merja Rantanen, viime vuoden Suomen mestari sprintistä. Ja Rantasta ennen siis Anttonen. Häntä ennen Elisa Mattila ja Anna Haataja. Mutta Marika Teini on ilman muuta sellainen suunnistaja, johon tässä katseet kohdistuvat. Yksi voittaja ehdokkaista tänään lähtee matkaan. Kaleva Rastinainen. Tämä on nyt semmoinen ensimmäinen niin kuin oikein. Nyt on niin kuin odotukset kovat, että mihin se ensimmäinen väliaika saadaan noin 4 minuutin päästä. Että nyt toivottavasti saadaan ehjä suoritus ja muille sitten sitä uusi haaste. Ja sitten Anna Haataja on tulossa täällä näin. Ensimmäiselle TV-rastille toteutus on erilainen kuin esimerkiksi Taulavuorella hetki sitten. Ja tuossa sitten myöskin näkyy 21 sekuntia jää Taulavuoresta ja tämä ei lupaa hyvää Haatajalle. Ei, eikä ollut selvästikään vielä ehditty lukemaan seuraava väliä etukäteen, vaan jouduttiin selkeästi pysähtymään ja varmistamaan se reitinvalinta, että taas tuli takkiin sekunteja Annalle. Ja sitten yksi mielenkiintoisimmista suunnistajia tänään. Elisa Mattila, nuorten Suomen mestari, on tulossa täällä. Hän on hyvä ollut näissä katsastuksissa, mitä on järjestetty tähän jo alle, joten näytöt ovat sillä tavoin vahvaa luokkaa, mutta valinta maailmankappiin ei ole selviö. Ja mitä se tekee tässä, ne Mattila etenee hienosti mukana pelissä vahvasti. Taulavuoren kanssa jakaa kärkisiä. Erittäin hienosti lähtenyt kilpailu liikkeelle ja tästä on nyt pitää pää kasassa. Varmasti tietää, että on ottanut reitinvalinnat, on pystynyt toteuttamaan ne sujuvasti, tietää oman potentiaalisesta, niin nyt täytyy vaan maaliasti kestää. Kyllä, ja varmasti Topi osaa arvostaa sitä juoksuvoimaa, mitä Mattilalla on. Hänhän oli siinä Eltsun ratatestissä näistä suunnistajista kaikkein vahvoin vielä, ja kyllä se näkyy tuossa, että siinä on ryhtiä. Kyllä, ennen kaikkea se, että myös haluaa nähdä se, että miten pystyy käyttämään sitä omaa vahvuutta, näkyykö se reitin valinnoissa, ottaako niitä selkeämpiä välejä, missä pystyy ehkä hyödyntämään sitä omaa kovaa juoksuvauhtia selkeämmillä pätkillä, vai lähteekö tekemään se taidollisesti haastavampia, ehkä vähän lyhyempiä reitin valintoja vai. Mutta lopputulos on kuitenkin se, mikä ratkaisee. Tällä hetkellä näyttää toimivan erittäin hyvin. Sitten myös yksi ennakkosuosikeista, Veera Klementtinen. Hänellä on ollut harmittavasti näitä jalkavaivoja. Ja samaan aikaan Anna Närhi. Tässä näin näette, että Jenni Patana on 23 sekuntia Närheä edellä 2 kilometrin kohdalla. Eli nyt on sitten tuolla sieltä vitoselta tuolle ysille niin tapahtunut aika paljon ja nimenomaan Patana hyväksi. Siellä on kyllä varmasti jonkinnäköinen virhe tehty tuossa välissä, että nyt toivottavasti täytyy vaan pitää ajatukset kerätä ja saada loppulenki onnistumaan. Kyllä, eli toisissa väliajoissa Patana, Närhi, Niittynen, 3 kärki, Närhi 23, Niittynen 33 kärjestä, maalissa Patana, Rantala, Koskinen. Ja Merja Rantanen Jämsän retkiveikoista on tulossa sitten tähän ensimmäiselle telkkarirastille, jossa kärkipaikalla on Sari Anttonen, on 2 sekuntia Elisa Mattila ja Venla Taulavuorta edellä. Jenni Patana 5 sekuntia kärjestä, Närhi 6 sekuntia kärjestä. Eli Anttosen vauhti on mainiolla tasolla, vaikka hän ei enää näitä kilpailuja siinä mielessä
käy, että sitä kansainvälistä kisaa noin ajattelisi. Merja Rantanen, 10 sekuntia kärjistä. Kyllä tässä se kokemus näkyy, että Merja on kuitenkin näitä kisoja kiertänyt niin monesti, että hän tietää ne metkut ja varmasti osannut odottaa, että pitää osata suunnistaa. Ja nyt näyttää, että rutiinit on edelleen tallessa. Kyllä, kolminkertainen maailmanmestari, ne maailmanmestaruudet. Merja otti viestistä 1 hopeaa, 4 pronssia EM-kisoistakin, 5 mitalia, josta 1 kultainen, 3 hopeaa, 1 pronssi. Anttonen, Mattila, Taulavuori, Patana, Närhi, Rantanen, siinä 6 parasta ensimmäisellä väliaikapaikalla. Toisessa Patana ja Taulavuori tässä. Taulavuori hei 12 perässä nyt tällä toisella väliaikapaikalla. Eli Patanan meno on ollut rautaista Taulavuoreen nähden sitten täältä vitoselta. Kyllä se on niin kuin alkuun jo sanottiin, että Jennin Patanan meno näytti vahvalle ja vakuuttavalle. Nyt saatiin Marika tänne väliaikaan mahtavasti pelissä mukana. Niin kuin puhuttiin, että nyt on iso pysy liikkeellä ja hän on pysynyt, mutta kertohan tämä myös muiden vauhdista, että he on pysynyt Marikan mukana. Ja nyt nähdään, miten kilpailu etenee tästä. Ai. Klementtisen jälkeen lähtölistalla Iida Haapala, Anu Tuomisto, Karolina Uksikoski, Kirsi Nurmi, Inka Nurminen ja Venla Harju. Uksikoski seuraavana tässä näin kuvassa, hänen jälkeensä Nurminen ja Harju enää siellä jonossa, jossa ihan varmasti jonossakin jännitys nousee. Kyllä varmasti, mutta nyt toivotaan, että saadaan ehjiä suorituksia. Että Patana on selvästi saanut tehtyä kuitenkin niin kuin vakuuttavaa, niin kuin tasaista menoa, ei isompia virheitä. Ja Haataja 23 kärjestä, eli jakaa tuossa kolmannen sijaan näissä väliajoissa Anna Närhen kanssa. Patana johtaa, Taulavuori toisena, siinä 12 sekuntia tämän kaksikon välinen ero tässä 2 kilometrin kohdalla. Toi 12 nyt ei ole saletissa sitten loppupätkää ajatellen. Mielenkiintoista nähdä, mihin menee. Ei, mutta havainto siitä, että Anna Haataja on tullut samaa vauhtia kuin Jenni Patana tuosta ensimmäisestä väliaikasta tähän kartan kääntöön, että niin kun se pätkä on toiminut erittäin hyvin. Ja sitten Mattila sekunnilla Patanan edelle. Eli tuossa Mattilan vauhti on pysynyt vahvana väliaikapaikalta toiselle. Nuorten maajoukkue suunnistaja on sellaisessa vauhdissa, että nyt on näyttämässä sitten kuntoaan hienolla tavalla tässä SM-kilpailussa. Seuraatte suoraan lähetystä Jyväskylästä. Suunnistuksen SM-sprintistä naisten finaali on mainiossa vaiheessa. Elisa Mattila johtaa Jenni Patanaa vain sekunnilla toisissa väliajoissa. Klementtinen tulossa sitten tälle ensimmäiselle väliaikarastille, jossa Teini on kärkipaikalla yhdessä Sari Anttosen kanssa. Ja tuossa näette vertailun. Klementtinen ei ehdi kärkeä. Ei ehdi kärkeä, mutta kuitenkin top 10 sekunnin sisällä on tällä hetkellä 7 naista. Joten ero on, tällä hetkellä kilpailu on todella tiivis ja nyt toivottavasti saadaan myös pidettyä se sekuntikamppailu ihan maaliin asti. Niin. Päästään jännittämään täällä selostamassa. Joo, 8. meni tuossa 12 ero kärkeen. Teini, Anttonen, Mattila, Taulavuori, Patana, Närhi, Rantanen, Klementtisen edellä, Jalava ja Hulkkonen sitten 9. ja 10. ja Anttonen 4 sekuntia kärjestä 2 kilometrin kohdalla. Eli hei, Sari Anttonenkin on hyvin pystynyt etenemään ja jatkamaan kisaa koko ajan. Erittäin kypsää veto. Kyllä, Sari on taas näitä kokeneita kehäkettuja, jotka on näitä kisoja kiertänyt, niin. Ennen kaikkea just se, että ei varmasti tule niitä isoja virheitä, mutta nyt toivottavasti nähdään, miten se myös jalka liikkuu tuossa loppuvaiheessa, että kun rupeaa fyysisiä eroja kuitenkin tulemaan enemmän siinä 10 minuutin jälkeen, kun jo kuormaa elimistössä, että miten pystyy tekemään siinä vaiheessa myös sitä oikeita ratkaisuja taidollisesti. Kyllä. Ja näette koko ajan, siellä on myöskin muita suunnistajia, kun näitä muitakin sarjoja tässä suunnistetaan. Inka Nurminen lähti matkaan, viimeistä edellinen lähti ja Harju enää hänen jälkeensä. Iida Haapala 10 sekuntia kärjestä, 10 sekuntia ja 7. Ja se kertoo, kuinka tiivis tämä tilanne on tuossa kilometrin kohdalla. Ja 2 kilometrin sitten Mattila sekunnin edellä, Patana, Anttonen 4 kärjestä, Taulavuori siellä 4. Haataja 5. Maalissa Patana edelleen keulapaikalla. Rosa Hämäläinen ja Mia Niittynen jakavat toisen sijan. Ero kärkeen 37 sekuntia. Täältä tulee sitten Anna Närhi, joka oli 24 sekuntia kärjestä. Niissä väliajoissa Patana pitää kutinsa yhä, mutta Anna Närhi etenee sen verran vahvasti, että hän tulee nappaamaan tuon kakkossijan haltuunsa maalissa. Ja se ero on noin 0,5 minuuttia 29 sekuntia. Ja koville otti, Närhi otti makuun paikan. Ja sitten viimeisenä starttajana Venla Harju matkassa. Nyt alkaakin se jännitys. Kaikki naiset on liikenteessä. Kyllä. Ensimmäinen väliaikapaikka on erittäin tiivis.
10 naista 17 sekunnin sisällä. Joo, ja otetaan 8 naista siinä, niin 10 sekunnin sisällä. Kyllä se on sitä. Ja täältä Marika Teinin mukana pelissä, mutta ero on kuitenkin 4 sekuntia, Elisa Mattila. Yllättävästi. Olisin odottanut, että tuolla välillä oltaisiin saatu Marikalta selvä rytminvaihdus. Otettuina sekunteja kotiin päin kuitenkin. Ja nyt on pakkaan erittäin tiivis. Tässä vaiheessa on ihan mahdoton sanoa, kuka tämän kilpailun tulee voittamaan. Tiedätkö, mitä Janne Salmi sanoisi nyt ohjeeksi Marikalle? Nyt pitää likistää. 4 sekuntia. 4 sekuntia. Se riittää tuolla väliaikapaikalla jaettuun kolmanteen sijaan yhdessä Sari Anttosen kanssa. Kyllä, tämä on nyt erittäin tiivistä ja nyt toivottavasti kyllä tässä katseet nyt kiinnittyy siihen, että miten Venla Harju pääsee. Tässä nähdäänkin oikeastaan reitinvalintaeroja. Joo. Klementtinen Mattila, eri valinta 8-8 välille. Joo. Mutta hyvin, niin kuin nähdään, ei tässä hirveän montaa metriä juostu samaa reittiä. Ei. Ja kuitenkin pelataan sekuntipeliä, että kyllä se on kyse siitä, kuka pystyy toteuttamaan nämä välit. Ja sitten taulavuori tulossa täältä. Väliajoissa viidentenä 13 sekuntia kärjestä 2 kilometrin kohdalla. Ja täpärällä on Patana pitää kärkipaikan yhä. Taulavuori menee Anna Närhen edelle. Eli Jenni Patana, Venla Taulavuori, Anna Närhi on kolmen parhaan järjestys maalissa. Roosa Hämäläinen ja Mia Niittynen jakavat neljännen sijan. Jasmina Rantala kuudentena, Noora Koskinen ja Milja Väätäjä jakavat seitsemännen sijan. Sara Niva on yhdeksäntenä ja Johanna Hulkkonen kymmenentenä. Joo. 9 sekuntia taulavuori he jäi Patanasta ja ero oli 12 siellä 2 kilometrin kohdalla. Vähän saavutti Patana lopussa. Sitten Kirsi Nurmi tulossa väliaikapaikalle mukana. Kirsikin on vahvasti. Erittäin hienosti. Kirsi oli vakuuttava ensimmäisellä katsastusviikonloppuna. Pystyi tekemään siellä tasaisia suorituksia ja kyllä on niin isot odotukset Kirsille. Hän varmasti haluaa maailmankapin joukkueeseen mukaan. Joo. Toi ensimmäinen väliaikapaikka ei tässä vielä kyllä karsi juurikaan näitä, että kaikki kovat naiset ovat mukana yhä hyvin vahvasti. Tämä toinen kertoo sitten jo paljon enemmän. 2 kilometrissä sinne Klementtinen on tulossa ja näette, että sinne sekunnilla taulavuoren edelle. Ja nyt näyttää siltä, että Klementtinen olisi putoamassa mitalikamppailusta, mutta tämä laji on arvaamaton. Tämä on arvaamaton laji ja nyt näyttää silleen, että kukaan ei oikein niin kuin hirveitä virheitä tässä ei ole lähdetty tekemään. Ei ole ajettu väärän pussin perälle, vaan enemmän kyse siitä, että on otettu reitinvalintoja ja miten niitä on toteutettu. Että on vaikea sanoa, että mitä loppulenkki tuo tullessa. Vielä ei päästy sinne asti. Kyllä, ja maaliin Anna Haataja. 13 sekuntia kärjestä jäi taulavuoresta siis vain 4 sekuntia ja täältä on tulossa sitten hirvittävää vauhtia Elisa Mattila. Mattila on suunnistanut tänään hyvin ja menee kärkipaikalle kyllä. Mattila on loppusuoralla jo ja vahva näyttö, todella ripeä veto Mattilalta. 10 sekunnilla löi Jenni Patanan. Eli Mattila voi olla kyllä todellakin tyytyväinen tämän päivän suoritukseen ja tämä myöskin sitten asiantunteva yleisö täällä palkitsee tämän suorituksen. Tämä tulee olla kyllä korkealla tämä suoritus. Kun vertailee Patanaa, miten loppulenki on mennyt, niin pystynyt hieman jopa eroa kasvattamaan, niin erittäin hieno suoritus. Ja sitten Venla Harju on tässä live-kepsissä nyt. Ja Mattila. Näyttää sille, että Mattila on hyvin tiivis paketti kyllä, että kumpi tässä nyt tulee väliaikarastille ensimmäisenä. Nyt odotellaan Venlaa. Niin kyllä, tässä vähän aikaa on odoteltavaa sieltä. Nyt joka tapauksessa tiedämme, että sieltä tulee ja tulee kohta ja varsinkin vauhti on kohdillaan. Ja Iida Haapala kärjessä toisissa väliajoissa. Harju 3 edellä Anttosta ja Teiniä. Eli Venla Harju kärkinaisena nyt ensimmäisellä väliaikapaikalla tuolla. Aivan mahtavasti. Harju, Teini, Anttonen, Mattila, Taulavuori, Patana, Nurmi, Närhi, Ukskoski, Nurminen, Haapala, Rantanen, Klementtinen mahtuvat 15 sekunnin sisään. Ja sitten otetaan tänne 2 kilometriin Anu Tuomisto. Noin, Anu Tuomisto jää kuitenkin 20 sekuntia, joten ei pysty hyökkäämään tuohon kärkipäähän tänäistemmillä. Mennään haastattelupaikalle. Elisa Mattila, uusi kärkinainen. Menikö kaikki tänään niin kuin suunnittelit? No, en ole varma.
paljon mennyt. Enkä oikeasti reitinvalinnoista ihan varma, että tulisi olla hyvä vai huono. Puoli minuuttia, niin täällä jalat ei ehkä kaikista parhaana olla nähty nyt olevan rastintareissa. Marika Teini, meidän menestyneen viime aikoina. Ja maalissa Elisa Mattila 14-18 kärkipaikalla ja sitten odotellaan Marika Teiniä maaliin. Marika Teini kahden kilometrin kohdalla jakaa Antosen kanssa neljännen sijaan. On siellä 3 sekuntia perässä Mattilaa. Ja Mattila siis johtaa maalissa. Mitalikamppailu on käynnissä. Siinä Merja Rantanen ensin. Ja minuutin hänen jälkeensä lähti Marika Teini. Ja tuossa haastattelun aikana maaliin tuli Sari Antonen. Vain 3 sekuntia Elisa Mattilaa perässä. Joten hyvin, hyvin lähelle pääsi kyllä Sari. Totta. Mattila, Antonen ja sitten Teini on loppusuoralla ja täpärälle menee, mutta ehtii kyllä. Marika Teini nappaa kärkipaikan maalissa. Tässä nousee maaliin ja lyö Elisa Mattilan 9 sekunnilla Marika Teini kilpailussa kärkipaikalle. Kärkipaikalle 14.09. Ja tämä on ollut tiukkaa nyt. Mattila 9 perässä, Antonen 12 perässä. Patana 4. 19 kärjestä. Ja nyt Mattila, Teini ja siellä on Haapala, Iida Haapala myöskin, joka aloitti kilpailun erinomaisesti ja johtaa 2 kilometrin kohdalla on tässä vertailussa. Nyt nähdään niitä reitinvalintoja. Miten tämä grafiikassa nähty 13-14 väli? Kaikki valitsee saman reitin alhaalta. Joo. Mutta kuten näkee, aivan sekuntipeliä tällä hetkellä. Lähteekö kaikki yläkautta kiertämään? Kukaan ei lähtenyt alakautta? Okei, eli tässä nyt nähdään hirveitä eroja, mutta loppulenkki, 15, 16, 17, ei mitään erikoista enää tarjolla. Enemmän kyse siitä, että kello on vielä jalkaa. Varmasti ruvetaan pikkuhiljaa kuulemaan selostusta kilpailupaikalta, että mikä se tilanne oikein on ja kuka haluaa sitä voittoa eniten. Kyllä, Klementtinen tässä näin on tuossa kampuksen nurkilla juuri näillä viimeisillä rasteilla. Maalissa Marika Teini, Elisa Mattila, Sari Antonen, 3 kärki. Ja 3 kärki mahtuu 12 sekunnin sisään. Klementtinen on näissä toisissa väliöissä 2 kilometrin kohdalla. 8. ero kärkeen Iida Haapalaan on 13 sekuntia siellä. Ja Teiniä perässä 8 sekuntia. Eli vähän niin kuin Klementtinen on ollut tänään ihan oikeastaan jo alkumatkasta lähtien vähän niin kuin takaa jo asemissa koko ajan. Kyllä se on vaikeaa, jos on vaikka pienen virheen tehnyt alkumatkalle, niin tietää se, että nyt täytyy loppumatka onnistua. Mutta näyttää silleen, että nyt ei kuitenkaan pystynyt jalalla ihan ottamaan kiinni, mutta nyt jännitetään, mihin ne sekunnit tällä hetkellä kääntyy. Joo, Marika Teini tulee pitämään kärkipaikkansa. Sitten Elisa Mattila, 9 sekuntia, ei millään tuosta Klementtinen Mattilaa ehdi lyömään, joten kärki pitää kutinsa yhä. Klementtinen vastaan Antonen 12, jää myöskin Antosen taakse Patana seuraavana 4. tuossa ja siihen väliin 4. Vera Klementtinen. Ja harmittavasti niitä jalkavaivoja on ollut, eli ihan täyttää ei ole vielä nähty sitä potentiaalia tänäänkään Klementtiseltä. Sitten Harju tänne näin 10 sekuntia Iida Haapalaa edellä, joten nyt viimeisenä lähtenyt Harju on edennyt hyvin, hyvin vahvasti koko ajan. Ja on pystynyt kasvattamaan eronsa kuitenkin ensimmäistä välikaupasta 3 sekunnista 10. Se kertoo hyvää siitä, että on pystynyt nostamaan vauhtia. Ja sitten Haapala, hän on viimeisellä rastilla tuossa noin. Ja loppusuora, nyt on täpärällä sitten Marika Teinin kanssa. Ihan tiukasti irvistää Iida Haapala. Hänkin on nuorten maailmanmestari myöskin hiihdossa aktiivisesti mukana kilpailutoiminnassa. Ja tässä näette, että vertailu kääntyy Teini hyväksi. Iida Haapala jää sekunnin, vain sekunnin. Marika Teini, Iida Haapala. Ovatko mitaleilla tänään sitten, miten etenevät muut tuossa loppupäässä? Mutta Iida Haapala hävisi Marika Teinille vain sekunnin. Se oli vahva hyökkäys. Tässä voi olla mitalijuoksu. Hyvin korkealla tullaan tällä suorituksella olemaan. Ollaan nähty sitä, että hän on pystynyt ottamaan Marika Teineä jopa 2 sekuntia kiinni tuossa ihan viimeisellä parilla rastivälillä, joten erittäin hyvin jalka tänään liikkunut. Joo, siinä oli kyllä väkevää menoa ihan loppuun saakka. Ja vain sekunnilla siis Iida Haapala hävisi Marika Teinille. Oli vielä Teinin edellä 5 sekuntia itse asiassa Teinin edellä siellä edellisellä väliaikapaikalla. Sitten otetaan tänne Nurminen ja Harju myöskin tuohon vertailuun, mitä 10 jälkeen tapahtuu. Toteutus Nurmisella ja Harjulla on erilainen verrattuna Teiniin.
tässä nähdään nyt iso ero siitä, että Teini lähtee hakemaan selvästi tämmöistä, niin kuin ottaa sen leveän pääväylän ja sitä kautta lähtee rakentamaan omaa reitinvalintaa. Pystyy nyt tällä hetkellä käyttämään sitä omaa fyysistä potentiaalia, lukemaan toivottavasti seuraavat välit etukäteen. Tällä hetkellä näyttää, että Harju on edellä. Ja Nurminenkin. Nurminen tulee niin. Aivan sekuntipeliä. Nurminen tulee erittäin hyvin taustalta. Joo. Näin Harju on leimannut jo 12. Otetaan Anu Tuomisto täältä näin. Tuomisto 12. 2 kilometrin kohdalla. Anna Haataja pitää paikkansa 8. Ja Enni Jalavaa vastaan nyt tässä Anu Tuomisto mittelee. Ja tänään tulee todennäköisesti putoamaan 10 parhaan joukosta ja on pettynyt. Anu Tuomisto harmittaa. Kyllä, tällä hetkellä ehkä ensimmäinen pettymys siitä, keneltä odotettiin tänään paljon. Ja harmittaisesti tänään ei ollut Anun päivä, mutta aina on uusi kisa tulossa. Ja hetki sitten Nurminen oli Teinin kanssa suunnilleen tasoissa, mutta 13-14 välillä alavalinta Nurmisella. Nyt nähdään se reitinvalinnan merkitys. Että tällä hetkellä sanoisin, että Teini teki oikea valinnan, mutta katsotaan mikä ero on, kun rastille päästään. Että nyt tällä hetkellä Anu tekee perinteisen S:n, jota ei oikein ison S:n, mitä ei hirveästi suositella. Teini pääsee tällä hetkellä luukuttelemaan suoraan kohti lippua. Muutaman sekunnin edellä. Oh, kyllä. On tiukka. Muutaman sekunnin on Marika Teini Inka Nurmista edellä. Teinihän on hommansa jo hoitanut. Tuo loppu sujuu myöskin sillä tavoin vahvasti, että Haapala jäi sekunneellisin. On Haapalakin vielä mitalikamppailussa. Uuskoski vähän leveällä linjalla. Ei sentään lennä lipoja tuossa. Vertailu käy tällä hetkellä 13 sijaan, joten Karoliina ei tänään kärkipäähän yllä tässä kilpailussa, tiukassa kilpailussa, joka on vielä huipennusta vaille valmis. Ja kyllähän Karoliinakin tuo loppukiri irtoaa vielä hyvin vahvasti. Ja sitten otetaan Kirsi Nurmi. Ja Nurmi vastaan Klemettinen pitää paikkansa tuossa 5. Patanan edelle Nurmi niukasti. Näin se meni. Sitten jännitetään, millaista vauhtia se Venla Harju on pystynyt lopussa näyttämään. Ja Inka Nurminenkin tietty on tulossa sieltä vielä. Ja Nurmisellahan oli se alavalinta tuolle 14. Tässä Venlan meno nyt näyttää kyllä vauhti erittäin hyvällä. Onko mestarin vauhti? Kyllä tässä on mestarin vauhti. Ero on ollut 10 sekuntia edellisessä väliajassa ja toteutus näyttää erittäin sujuvalle. Joo, kyllä. Näin se on enää sitten julistusta vaille valmis tämä homma. Kyllä. Leiman tarastukseen ja ei muuta kuin kultajuhliin. Ja sitten otetaan Nurminen, vertailu käy Teiniin ja sitten ei pysty mitaleille yltämään Inka Nurminen, mutta ei jää kuin 2 sekuntia Teinistä kolmanneksi. Eli Marika Teini ja Iida Haapala 1. ja 2. Nurmisen edellä, Mattila 4., Antonen 5., Klemettinen ja Nurmi jakavat puolestaan 6. sijaan. Ja täältä otetaan sitten mestari. Kyllä Venla Harju, Tampereen pyrintö ottaa tänään Suomen mestaruuden väkevästi. Ehjä suunnistus ja vauhtia löytyy vielä. Hän pystyy kiristämään tässä loppukirissä myöskin ahnaasti. Ja Venla Harju lähti ennakkosuosikkina tähän päivään. Ja mitä olemme nähneet tänään? 25 sekuntia ero Teiniin. Tämä oli Harjulta ylivoimainen esitys. Tämä oli erittäin tärkeää, että sai kuitenkin 25 sekuntia, se on iso ero. Mutta tässä voi olla se ero sinne kansainväliseen vauhtiin. Tämä tekee erittäin hyvää nähdä, että Venla pystyy tekemään sitä eroa koko kilpailun ajan. Sai ehjän suorituksen ja pystyi lopussa vielä ottamaan lyhyessäkin ajassa 15 sekuntia lisää eroa. Mutta hei, mikä kilpailu? Noin. Marika Teini, Iida Haapala, Inka Nurminen, näin tiiviissä pakassa, niin kyllähän kaikki tytöt on juostu erittäin hieno suorituksen. Haapala. Kyllä. Harju, Teini, Haapala, siinä on mitali kolmikko tänään. Nurminen 4., Mattila 5., Anttonen 6., Klemettinen, Nurmi jakavat 7. ja Patana 9., Taulavuori 10. Ja siinä on sitten täyttä hymyä, mutta näimme tänään erittäin jännittävän kilpailun kakkosijasta eteenpäin. Venla Harju, Tampereen pyrintö, ylivoimainen 1. Ja tästä Teinistä eteenpäin, kuinka tasaista Haapala, Nurminen, Mattila, Anttonen, Klemettinen, Nurmi, Patana, Taulavuori? Kyllä, erittäin tiivis kilpailu, mutta kyllä ne
ne nimet, mitä nostettiin ennen kilpailua, ne on kyllä siellä top 10 käytännössä kaikki. Patana meidät yllätti, että hän pystyi tekemään ehjän suorituksen, vain 44 sekuntia kuitenkin kärjestä. Mutta tämä pakka, sanotaan top 7, niin erittäin tiiviinä. Kyllä, ja täältä sitten vielä sellaisia nimiä, jotka ovat olleet vahvoja, eli Haata ja Tuomisto, ja siinä kun Tuomistokin maaliin tuli, niin näitte sen pettymyksen. Jalava, Rantanen, Närhi, Hämäläinen, Niittynen, Uskoski, Rantala, Koskinen, tuolla täällä Väätäjä, Niva, Hulkkonen, Vestelun, Silvennoinen, Kaskinen, Karvonen, Joensuu, Moilanen, Jussila siinä 30 parasta. Ja otetaanpa Iida Haapala, pronssimitalinainen haastattelu. Iida Haapala, SM-pronssimitallisti. Lämpimät onnittelut ja kerro ensin, että miten tänään tuo juoksu sujui. Ennen kuin tässä nyt aletaan tuota miesten puolta hehkuttamaan. Sujui niin ihan suht mukavasti, mutta muutamia sellaisia vähän huonompia reittejä. Aivan käsittämätöntä vauhtia tänään meille näytti. Ja ties, että Bella ei ole ihan niin optimina, että tulee kyllä sekuntia takkiin, mutta sitten pystyy aika hyvin puristamaan loppuasti ja olen tosi tyytyväinen sille. Niin kuinka hyvin oma jalka kulki, kuinka helppoa tänään juokseminen oli? Erittäin hienoa nähdä, nyt on Espoon suunnan. Kyllä, tämä viikonloppuna tuntui ihan hyvältä. Ja kunnolla tänne aikuisten oli kyllä parempi viikonloppuksi eka katsastusviikolla. Mitä olin? Sitten neljäs, no kaiken kaikkiaan, minkälaisin mieli tästä sitten kausi jatkuu? No, nyt ei jännitetään, että millaiset maailmankapjoukkoja tulee, mutta toivon, että pääsisin sinne juoksemaan, että siihen on tähdetty ja valmistaudut aika pitkään aikaa, ja sitten sieltä lähdetään hakemaan arvopaikkaa, jos pääsee sinne Ruotsiin. Jenni Patana, joka piti pitkään tuota kärkipaikkaa. Joo, eihän näitä MC-paikkoja täältä selostamosta päätetään, mutta Haapala on sisällä Buuroosissa. Nyt on heilahtaa. Ehdottomasti, mutta on hieno nähdä. Nyt me päästään GPS näkemään näitä reitinvalintaeroja. Niin. Kaikki ottaa kaikki lähti suoraan. Tässä nähdään S-rastille ensimmäinen eroavaisuus. Hyvin tiivis pakka kyllä. Ja tässä kyllä näkee se, että kyllä Harju tekee jatkuvasti pientä eroa omassa vauhdissaan. Vitos-kutosväli, pitkä toteutusväli, ei suurta eroa. Teini lähti hakemaan sitä isoa linjaa, mikä on helppo toteuttaa olla isoja pääväyliä pitkin. 7-8. Kyllä. Kyllä niin kuin tämä sekuntikamppailu, niin kyllä ne pallurat on hyvin samaa väylää tällä hetkellä liikuntaa. Harju tekee eroa, Haapala. Haapala pysyy kyllä yllättävän lähellä. Kyllä, ja Harjullakin tässä muuten taustana se, että oli sitä vatsavaivaa ja sitten oli myöskin tuota flunssaa, joten kilpailu on jäänyt myöskin välistä tässä, mutta nyt on kulku jälleen sellaista tuttua. Ja tuossa ero on ihan selvä. Mutta Nurminen jäi siis vain sekunnin Haapalasta, Haapala jäi sekunnin Teinistä. Noin. Ei tuossa loppupeleissä isoja reitinvalintaeroja ei päästy näkemään, että... Mennään haastatteluun. Kyllä. Marika Teini, onnittelut SM-hopeamitalista. Miten summaisit omaa suoritusta tänään? No, se oli taidollisesti ihan hyvä suoritus. Ehkä muutama huono reitinvalinta, mutta fyysisesti oli aika pehmeätä. Et on ollut flunssassa tässä alle viikon jo jäänyt kovat treenit tekemät, vaikka nyt olinkin niinku terve, mutta sen kyllä tunsi olotilassaan. Mitä tykkäsit tämän päivän radasta? No oli kyllä haastavaa, että sai olla koko ajan hereillä ja hyviä reitinvalintoja. Ja niin kuin, oli kyllä hyvä. No eroa kultamitalisti Venla Harjuun jäi se 25 sekuntia. Oliko se Venla vaan todellakin niin kova tänään? Joo, kyllä mä nyt ainakin toivon, että Venla veti semmoista kansainvälisesti kilpailukykyistä vauhtia. Et onhan se ero aika ruma, mutta toisaalta sit, kun tunnustelee sitä omaa oloa, niin kyllä mä luulen, että se on kiinotettavissa tässä lähiviikkoina. Nyt tosiaan katseita sitten kohti Ruotsia ja maailmankappia. Millä mielin lähdet sinne? No hyvin mielinen. No, pitkä aika jos kansainvälistä niin kuin sprinttiä, koska oli välillä tuo maastomatkasatsaus. Kiva päästä katsomaan, että mitä vauhtia ne muut juoksee. Eli tuo Venla Harjun voittomarginaali Teiniin oli siis 25 sekuntia. Teini siinä osuvasti totesikin ja toivoi, että se oli kansainvälistä vauhtia. Otetaan Suomen mestari Venla Harjun haastattelu. Venla Harju, minkälaisella taktiikalla tänään lähdit tuota SM-kultamitalia metsästä? No, sillä kovalla työllä, että yritin lukea karttaa niin paljon kuin mahdollista ja heti ykkösellä joutui pysähtyyn, kun oli kakkosella vähän pahempi väli, että
se on mulle vähän vaikeaa pysähtyä sprintissä, mutta siinä se sitten kannatti, että katoin oikeasti. No, miltä juokseminen tänään tuntui? No, kyllä se alkoi vähän painaa tuossa loppumatkasta, kun siinä oli semmoisia vähän helpompia välejä, jossa piti vaan sitten jaksaa pitää juoksua, juoksuvauhtia kovana. Että, mutta tulos oli hyvä, niin kyllä se varmaan ihan hyvä vauhti oli. Niin, tulos suorastaan ylivoimainen SM-sprintissä 25 sekunnin ero seuraavaan. Mikä oli tänään se tämän hyvän suorituksen salaisuus? No, mä oon ollut pystynyt talvella harjoittelemaan tosi hyvin ja meillä on ollut paljon maajoukkojen sprinttileiritystä ja siellä on tehnyt paljon kisavauhtisia sprinttisuunnistuksia, niin se rutiini on hyvä. Että vaikka nyt pari viime viikkoa meni vähän huonommin sairastellessa, mutta nyt olin tervehtynyt. Ja ilmeisesti kaikki on kunnossa ensi viikolla sitten kohti Ruotsia maailmankappia. No, joo, kyllä. Tämä oli tosi hyvä kisa siihen, että saa itseluottamusta vielä. Näin kertoi Suomen mestari Venla Harju, ja muuten hämmästyttävää on se, kun tässä tilastoja katsoi, niin edelliset Suomen mestarit Rantanen, Sieno ja Haajanen, Närhi, Nurmi, Rantanen, Haajanen, Anttonen, Kauppi, Teini ja Uotila jakoivat voiton 12, eli meni noinkin pitkälle, eli Venla Harjulle ensimmäinen yleisen sarjan sprintti Suomen mestaruus. Se on yllättävää, että hänellä ei näitä aikaisemmin ollut, mutta nyt se tuli hoidettua sitten pois tuokin hienolla kirkkaalla tavalla. Ja sitten täältä selostamosta siirrymmekin sinne studion puolelle kohti miesten kilpailuakin pikkuhiljaa. Näin on Topi saatu naisten SM-mitallit ratkottua. Miten summaisit tätä naisten kisaa? Kyllä oli erittäin hieno nähdä, että Venla pystyi tekemään eroa muihin. Että toivottavasti nähtiin nyt sitä kansainvälistä vauhtia, mutta ennen kaikkea nostaisin sen, että Iida Haapala nuorena naisena pääsee ottamaan heti nyt aikuisten SM-mitallin. Niin erittäin hienoa suoritusta laajalta rintamalta. Ja, mutta niin kuin sanottiin ennakkoon, kokemusta keulassa, Venla Niemi, Marika Teini ja nuorta vauhtia pronssimitalille. Oli hieno kilpailuseura. Niin Marika Teini tuossa haastattelussa sanoi ja lähinnä toivoikin, että nyt se Venlan vauhti olisi ollut sitä kansainvälistä vauhtia, mutta kaiken kaikkiaan kärjältä varsin hyvä suorittamista. No erittäin vahvaa. Nähtiin just nimenomaan sitä, mistä puhuttiin, että puhuttiin sitä, kuka pystyy toteuttamaan nämä välit kaikista parhaiten. Ei nähty kovin isoja reitinvalintaeroja, ei nähty hirveän selkeitä virheitä urheilijoilta. Venla pystyi tekemään tänään juoksemaan selvästi kovempaa vauhtia mitä muut ja eroa pystyi syntymään. Toivottavasti tämä nyt oli sitä kuuluisaa kansainvälistä vauhtia. Minkälaisia huomioita teit tuosta radasta naisten kisasta, nyt kun lähdetään jo pikkuhiljaa kuitenkin suuntaamaan katseita kohti miesten kisaa? No tuossa niin kuin Venla Niemi totesi, että hän joutui pysähtymään ykkösrastilla, koska ei ollut vielä ehtinyt lukemaan tätä pitkää kakkosväliä. Että on tästäkin on mielenkiintoista nähdä, että miten miehet pystyy rytmittämään omaa tekemistä. Onko se liian aggressiivisesta heti alkuun, että pystyykö lukemaan tätä pidempiä välejä etukäteen näillä lyhyemmillä, ehkä teknisemmillä väleillä, ja kuka pystyy toteuttamaan ne sujuvasti. Että kyllä mä sanoin tänään, että kokemus tulee olemaan miehissäkin tänään valtia. No jos mietitään sitten miesten kisan ennakkosuosikkeja, niin kuka sieltä nousee ennakkosuosikiksi numero yksi? No kyllä mulla tällä hetkellä ennakkosuosikki numero yksi on ennen kaikkea Miika Kirmula. Hänelle tulee haastajia sieltä nuoremmasta polvesta, tulee Tuomas Heikkilää, Topi Syrjäläistä. Mutta kyllä kun kokemuksesta puhuttiin, niin Severi Kymäläinen on tämän tyyppisissä toteutussprinteissä varmasti vahva, että nostetaan myös uusi nimi pöydälle. Teemu Oksanen. Ennen kaikkea. Kyllä mä toivon näiltä nuorilta miehiltä nyt tänään nousua mahdollisimman lähelle Miika Kirmulaa ja Tuomas Heikkilää, mutta toivottavasti päästään miehissäkin näkemään sitä kansainvälistä vauhtia. Että tiivis kamppailu kilpailusta, mutta joku toivottavasti vähän erottuu muista. Näin me toivotaan, ja seuraavaksi lähdetäänkin sitten kuuntelemaan meidän ennakkosuosikkien mietteitä kisan alla, eli Miika Kirmula ja Teemu Oksanen. Onko sulla myöskin ollut ainakin tämän kevään? Miika Kirmula ja Teemu Oksanen, ehdottomia ennakkosuosikkeja tämän iltapäivän finaaliin. Minkälaiset eväät toi karsinta teille antoi, Miika? No kyllä se ehkä kertoi siitä, että karsintakin oli mun mielestä erikoisen vaativa näin SS-sprintti, että varmaan ihan vaativaa suunnistusta tulossa.
niin Karolina Ukskoski. No joo, yllättävää, että sanotaan, koska mun mielestä oli aika helppoa. Että rata oli itse asiassa vaikeampi. Mä odotan ehkä vähän haastavampaa finaalia, ainakin toivottavasti. Kuinka tarkasti on Jyväskylän karttalehtisiä nyt tutkittu ja mitkä odotukset on? Teemu hieman jo siihen viittasitte, kun finaali lähtee käyntiin. No joo, semmoista peruskerrostelukorttelia ja varmaan jonkun verran haasteita, mutta ei nyt mitään semmoista erityisen suuria. Aika perusprinttiä todennäköisesti. Varmaan tosiaan ihan perussuunnistusta, että ei ole ihan hirveästi itse ehtinyt katsoa, että on ollut vähän muita hommia, mutta joo, varmaan ihan perussuunnistusta. Kuka tänään vie ja kuka vikisee? No, katsotaan kisan jälkeen. Paha ennakkoa mennä. 20 minuuttia siinä, no, se nyt tyhmää olla sanomatta, että karanteeni menee kiinni, ei tulisi menestystä. Että sanotaan, että kyllä nyt ainakin mitään tulee. Siinä miehet olivat vähän eri linjoilla siitä, että oliko toi karsintarata helppo vai vaikea. Miten se Topi menee? Miten voi kahdella huippusuunnistajalla olla aivan erilainen näkemys siitä, että oliko se rata helppo vai vaikea? Niin, se on pääsisi vaan poikien pää sisälle, mutta kyllä mä lähden siitä, että mitä on lähtenyt odottamaan tätä kilpailulta. Kilpailualue on kuitenkin rajattu, siellä on ollut paljon puistoalueita karsinnassa, mitä ehkä alkuun spekuloitiin, ehkä se on tämmöinen fyysispainotteinen, että juostaan tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin tietynlainen puistosuunnistuskilpailu luvassa, mutta se olikin hyvin taidollisesti vaativaa sisäpihalla, paljon aitoja, niin ehkä se, että mitä lähti odottamaan, ja nyt varmasti rata oli vaativampi, mitä monet odotti, mutta toisaalta jos on odottanut erittäin vaativaa, on vaikka ehkä käynyt aikaisemmin tämän tyyppisissä paikoissa ja luullut, että se onkin helpompi, mutta lähdetään siitä, että varmasti nyt kaikki tietää, mitä finaali on tullessa ja suunnistamalla tämä kisa tulee ratkamaan. Niin, onko se nimenomaan se suunnistustaito jälleen, millä tämäkin kisa ratkaistaan, vai onko jalalla kuinka suuri merkitys? No kyllä jalalla on tänään myös merkitys. Kuka pystyy pitämään sitä mahdollisimman kovinta matkavauhtia ja siinä samalla myös tekemään sitä sujuvaa suunnistusta. Kuka tekee sen nopean ratkaisun, toteuttaa sen reitin valinnan mahdollisimman sujuvasti ja pitää pystyä kovinta vauhtia myös pitämään. Se tulee voittamaan, se on hyvin yksinkertainen kaava. Parhaat voittaa, eikö se niin yleensä mene? Kyllä on, mutta ei ole selkeitä mitään niin semmoisia kilometrin mittaisia välejä, missä joutuu kiertämään tai pääsee oikeasti ottamaan niin kuin kropasta kaiken irti. Jatkuvasti joutuu kyllä suunnistamaan, mutta niitä pieniä pälejä, 100 metrin pätkiä, missä ehkä pystyy vähän nostamaan vauhtia, niin toivottavasti nähdään kuitenkin, siellä on kovakuntoisia nuoria miehiä kilpailemassa, ja nähdään ehkä, että joku pystyy siellä ottamaan sekunteja, ja toivottavasti nähdään eroa myös maalissa. Ensimmäiset miehet on siellä jo päässeet baanalle, niin eiköhän lähdetä seuraamaan miesten SM-sprinttiä. Kyllä vain näin tehdään. Kiitos pohjustuksesta tähän. Ja tässä näette sitten tämän miesten radan, joka on naisten kilpailuun ja sitä verrattaessa niin samanlainen tuohon vitoselle. Ja vitosella meillä on sitten ensimmäinen väliaikarasti ja voisi sanoa sitten miesten puolella tämä rata vie vähän niin kuin ulkokaarteen puolelle tuosta vitoselta eteenpäin. Ja sitten tuossa on sitten tuo kartan kääntö 11, jossa on toinen TV-rasti, mutta hieman poikkeava on siis naisten rataan verrattuna tämä. Tämä on 4 kilometriä tämän radan mitta. Ja sitten kohti tätä loppulenkkiä ja Topi siinä 17-18 väli on vertailussa. Tämä on vähän eri väli mikä naisilla oli, mutta kyllä mä uskon, että taas puhutaan näistä ylemmistä reiteistä, mitkä on niitä nopeampia, ja loppu onkin sitten hyvin samantyyppinen, mikä naisilla. Että kyllä kisa ratkee ennen noita paria viimeistä väliä. Kyllä. Otetaan tässä lähtölistaa. Kilpailu on edennyt jo siihen malliin, että Anssi Huostila Tampereen Pyrintö on maalissa 16-18 loppuajalla. Olli-Pekka Heikkilä Helsingin suunnistajista jäi 18 sekuntia. Nämä miehet ovat siis jo hommansa tehneet, ehtineet jo maaliin saakka, mutta kuten tuossa naisten kilpailussakin, niin loppua kohti sitten peli koveni ja sieltä nämä ennakkosuosikitkin löytyvät meiltä. Sanotaan nyt ainakin viimeisen 15 lähtien osalta siellä on se niin sanottu kuuma ryhmä meillä tänään. Se on ennen kaikkea, kun puhuttiin just tästä maailmankapin valinnoista, niin sieltä se porukka tulee, ketkä tähän 6 tai 8 ihmisen joukkueeseen valitaan, niin odotetaan sitä, että kuka sitä pystyy erottumaan. Kyllä, ja nythän ne ei tietenkään maajoukkueen valmennusjohto peilaa sitten pelkästään tähän kilpailuun, vaan alla ovat ne Espoon ja Helsingin katsastuskilpailut, ja sikäli tämä on ihan järkevä homma, että
peilataan useampaa kilpailua, eikä vaan olla yhden kortin varassa. Kyllä, kyllä, mutta näin mitä valmennusjohdon kanssa olen keskustellut, niin kyllä kun puhutaan MM-kisoista, niin sillä Ruotsin maailmankapilla on sinne isoin merkitys kyllä, että kansainväliset näytöt ratkaisee, kyllä, näin se pitää olla. Kyllä, mutta tässä käydään sitten seulontakilpailua koko ajan sinnekin. Naisten Suomen mestaruuden voitti siis Venla Harju, ja hetken kuluttua näemme tässä seuraavan tunnin aikana, että kuka miesten voiton vie. Lähtöpaikalla on Atte Nokka, lähtönumero 120. Lappeen riennon mies kirmaa siinä vauhtiin, ja ensimmäisellä väliaikapaikalla muuten kärjessä on Angeliemen ankkurin Tuomo Mäkelä. On 4 sekuntia Ilari Sulkulaa edellä. Sulkulaa edustaa Navia. Toisella väliaikapaikalla Lahden suunnistajien Juha Sorvisto on kärkipaikalla. Hän on 3 sekuntia edellä Aleksi Sorsa. Nyt jos Topi katsotaan ensimmäistä ja toista väliaikapaikkaa, niin se on aika lailla kokeneiden jermujen käsissä ja jaloissa, eli Mäkelä ja Sorvisto. Kyllä, aina voi Tuomo Mäkelä. Se nimi, kun mainitaan suunnistuksen sprintissä, niin pitää olla varuillaan. Häneltä löytyy kyllä rutiinia tähän hommaan. Joo. Ai että mä muuten muistan aina vaan sen 10 vuotta sitten Sveitsin maailmanmestaruuskilpailu. Sen oli 6. hienosti siinä finaalissa siellä Losannessa. Ja silloin se kulku oli sanotaan parhaimmillaan. Kyllä, kyllä. Sitä on mielenkiintoista seurata. Nyt nähdään Lukas Valtonen, joka on myös hyvin vauhikas nuori mies, ja kiva nähdä, miten tällä hetkellä löytyy rastit suunnistusmetsässä. Joo, eikö se ollut Lukaksella vähän toi tiumilla, meni pipariksi pahasti, vatsavaivat sotkivat kyllä kilpailua. Samalla tietysti Helsingin suunnistajien osalta, niin siinä tuli pahasti takki. Kyllä se on vähän semmoinen, itsekin on sitä pitkää yötä niin monta kertaa juossut, että voin sanoa, että ei ole elimissä tottunut siihen 2 aikaan yöllä tuommoiseen rasitukseen, että kyllä se on, voi tulla yllätyksenä monelle. Joo, kyllä. Eli ensimmäisellä väliaikapaikalla Tuomo Mäkelä, Ilari Sulkula on 4 sekuntia perässä, Valtteri Kinnunen 12 perässä ja 13 Lari Pernu jäljessä. Pernu johtaa nyt maalissa 16.01, loppuajalla on 17 edellä Anssi Huostila. Ja Sorsa ja Huostila jakavat toisella väliaikapaikalla kakkossia, ovat vain 3 sekuntia Sorvistoa perässä. Topias Arola, Paimio Rasti on tulossa sitten tällä ensimmäisellä väliaikapaikalla. Oli viime vuonna vielä nuorten maajoukkueessa ja muuten nuorten MM-kisoissa 35. sprintissä. Ero Mäksään 20 sekuntia. Siinä alkumatkassa tapahtunut kyllä jonkinnäköistä virhe. Nyt päästäänkin oikeastaan GPS:ssä mukaan. Ykkös-kakkosvälille molemmilla sama. Ei tässä isoja virheitä nyt oikein, ei ajettu mihinkään väärään pussin perälle. Että kyllä se näyttää silleen, että vähän on niin kuin fyysisessä, jalalla on tullut eroa tällä hetkellä. Joo, pari ulkokiertoa, mutta se ei ole montaa sekuntiakaan, että ei toi 20 pelkästään tollaiselle. Ei selity pelkästään sille. Joo. Eli siellä on muutama solmu enemmän vauhtia vaan kyytiä Mäkelälle. Se on hieno nähdä, että vielä niin sanottu vanha mestari vertyy näihin kilpailuihin. Mm. Anton Koivisto, SK-uusi, on lähtöpaikalla. Ja Mäkelä toiselle väliaikapaikalle on nyt 25 sekuntia edellä Juha Sorvistoa, Tuomo Mäkelä. Koivisto, lähtönumero 123, lähti siinä matkaan. Ja viimeisenä lähtijänä on tänään Teemu Oksanen, lähtönumero 151. Häntä ennen lähtee Miika Kirmula. Ja tuossa palasi takaisin nyt. Havaintona siitä, että kaikki naisten kärkikolmikosta lähtivät juoksemaan suoraan eri reittejä kuin tällä hetkellä miehet. Toivottavasti siinä nyt ei tapahdu auton kanssa mitään haasteta, mutta Missä kohtaa nähdään se, että miehet lähtevät myös jatkamaan suoraan kohti ykkös-kakkosväliä? Kyllä. Tällä muuten Sepänkatu on katkaistu liikenteeltä, mutta normaalisti näissä suunnistuskisoissa, sprinttikisoissakin, niin liikenne kaupungissa soljuu aika lailla normaalisti. Joissain kohdassa saatetaan vähän ohjata liikennettä. Muistan muuten sen, että Tuomas Tervo joskus muistaakseni Lohjalla, niin hyppäsi konepellin ylikin jostain autosta. Että sen verran kävi niin kuin täpärällä, mutta nopeasti siihen reagoi. Tervo, terveiset sinne. Itsellä henkilökohtainen mielipide on se, että kyllä ne pitäisi olla mahdollisimman niin kuin turhat riskitekijät pitäisi pystyä minimoimaan, että ei olisi liikaa jalankulkijoita ja autoja häiritsemässä sitä suunnistustyötä, että olisi mahdollisimman rauhallinen alue, missä päästään kilpailua suorittamaan. Niin, More Booster, millähän oli kulkuset, nimenomaan sitten ihan aidot kulkuset oli näissä tossuissa, että siellä aina kuului sellainen
kilinä. Niin, muut osas varoa, kun kulman takaa rupesi ääni kuulumaan. Nyt päästään tässä valtaisen kyytiin ja katsotaan, missä kohtaa veli aika kilahtaa. Siinä niin pihalle. Ja koko ajan siellä on sitten sit muitakin suunnistajia. Niitä näkyy tässä maastossa. 2 sekuntia Valtonen jää Mäkelästä. Meni 1,5 sekuntia. Menikö 2? Kyllä siinä muutama sekunti meni. Ei selvästi ollut taas kerennyt lukemaan seuraavaa väliä etukäteen. Kato, tässä on huomattavasti poikkeava toteutus. Kyllä, ja tässä näkee, että Valtonen on ottanut tämän yläkierron. Kukaan ei oikeastaan vielä ihan sitä loppua käynyt, että ei tullut niin sanotusti yläkautta sille kakkosrastille, vaan tehnyt tuommoisen pienimuotoisen S:n ja nyt lähtivät pojat 5-6-välistä samaa reittiä. Ja tässä kohtaa nyt toivottavasti saadaan sekuntikamppailua myös jatkossa, että niin. Hieno kilpailu käynnissä. Joo, Luukas Valtonen tuossa takaa jo asemissa tällä hetkellä. Ja Valtonen nimenomaan siellä livenä. Pystyi tuon viivan mukaan ihan hyvin etenemään kyllä. Vauhti oli kohdallaan. Petti ja Ylikylä on tulossa täältä näin. Hän on Mäkelän seurakaveri Angeliemen ankkurista. Ja siinä tasoissa tasapeli. Eli Petialta kelpo alku. Nyt ollaan jo puolivälin tietämillä ja joka minuutti ollaan lähempänä sitä kuumaa ryhmää. Ja päästään toivottavasti siinä näkemään sitten otetaan muutamia sekuntia tuosta väliästä pois. Navin Aleksi Sopo kiihdyttelee siinä matkaa. Ja ensimmäisellä väliaikapaikalla kärkisiä jakavat Petia Ylikylä ja Tuomo Mäkelä. Angeliemen ankkurilla siis vahva ote tuossa. Ja Angeliemellähän oli Suomen mestaruuskisat 2 vuotta sitten. Ja 2 peräkkäistä Suomen mestaruutta voittanut Aleksi Niemi ei ole siis tänään mukana. Sen suurempia murheita kai Aleksilla ei ole, mutta kunto ja vauhti ei sitten ole ihan 100%. Että vähän vajavainen ja kai sen takia jäi pois. Joo, Aleksi kävi tällä viikolla mattotestissä kokeilemassa sitä omaa fyysistä virettää ja tulivat siihen tulokseen, että tällä hetkellä ne maksimikestävyysharjoitukset eivät vie kuntoa eteenpäin, vaan ennen kaikkea palautetaan tilanne mahdollisimman stabiiliksi ja perustekemisen kautta kohti sitten Ruotsin maailmankappia, mikä on kuitenkin se tärkein näytön paikka, että saa sen itseluottamuksen takaisin omaan fyysiseen vireeseensä, jotta sitten taidollinenkin tekeminen on mahdollista suorittaa parhaalla mahdollisella tavalla. Kyllä, vaatii välillä rohkeita päätöksiä ja ratkaisuja. Ja sitten matkaan Jussi Suna. Sunahan edustaa Turun metsänkävijöitä, oli 10 vuotta sitten Euroopan mestaruuskisoissa mukana ja hieman ehkä tökkien lähti nyt tämä kilpailu käynti. Kyllä, ja palatakseni vielä tuohon Aleksiin, että kyllä. Joo. Se on ehkä enemmän myös niin kokeneen urheilijan merkki, että uskaltaa tehdä näitä kovia valintoja ja priorisoi selvästi sen, että kansainvälisessä kilpailussa täytyy olla parhaimmillaan. Kyllä. Ja sitten Tuomo Mäkelä, hän on tuossa kampuksen alueella jo, lähestyy maalia, vinhaa vauhtia ja Mäkelä pitää selvästi johtopaikkaa toisella väliaikapaikalla 16 edellä Ilari Sulkulaa ja maalissa Aleksi Sorsa, Lari Pernu, Juha Sorvisto on kärki kolmikko. Sorsan loppuaika 15.58 ja Sorsa oli 28 perässä Mäkelää siellä 2,3 kilometrin kohdalla, joten mikäli tämä kisa on sujunut Mäkelältä jokseenkin ehjästi, niin hän tulee sitten kärkipaikan myöskin ottamaan maalissa. Kyllä, tässä nyt on semmoinen nolla-aika meille, että katsotaan missä vaiheessa rupeaa väliaikoja tippumaan tämän alle, mutta hieno ehjä veto kyllä tuo, mutta hieno nähdä hänet edelleen mukaan näissä kilpailuissa tällä tasolla. Ja nyt on jo tässä loppuviitoituksella aivan. Ottaa selvällä erolla johtopaikan maalissa Tuomo Mäkelä. Noin. 18 sekuntia nopeampi kuin Aleksi Sorsa. Loppuaika kuitenkin 15.40. Toivoisin, että kuitenkin päästäisiin sinne alle 15 minuuttia. Tällä hetkellä se näyttää kovalle tavoitteelle, mutta katsotaan loppuvaiheessa, mihin sekunnit tippuu, mutta toivoisin, että sprintti olisi kuitenkin se alle 15 minuuttia, mutta katsotaan, mitä lopputulokset sanoo. Joo, jos nyt pitäisi veikata, niin veikkaan, että alle 15 menee. Samaa mieltä. Sitten Janne Kuningas lähti matkaan, edustaa Lappeen Rientoa. Ja tarkkana on Janne tässä.
Kattoko siinä jo useamman välin samalla? Kyllä siinä taitaa olla vain seuraava väli mielessä, että joutuu kuitenkin pysähtymään. Että... Otetaan Tuomo Mäkelä haastatteluun seuraavaksi. Tuomo Mäkelä, itsekin SM-sprintin ratamestarina Salossa toimineena. Miten arvioisit tämän päivän ratoja? No on ollut hyvät ratat. Tavallaan toi on aika säännöllinen toi finaali kuitenkin, mutta se on löydetty mun mielestä paljon sellaisia hyviä väyliä, että niistä pystyy aikaisemmin niitä kortteleita ja sitten mielenkiintoisemman. Miten oma juoksu sujui tänään? No pari aukkoa jäi kyllä huomaamatta. Huomasin jo matka-aikana, että olisi pitänyt päässyt vähän suorempaan. Ja sitten tuossa lopussa niin yksi paikka, missä mä luulin, että pääsin, niin ei päässytkään. Ja sitten tuli vähän ylimmäisessä kiertoa. Mutta pääosin meni kyllä aika hyvin. Että koko ajan pystyi juoksemaan niin kovaa eteenpäin. Asti tuli vastaan, niin kuin oli ajatellut. Näin kertoi Tuomo Mäkelä. Tuomo Mäkelä on kolminkertainen sprintin Suomen mestari 12-13. Ja 15 olivat ne Mäksän voittovuodet. Vuonna 12 jakoi ykköstilan yhdessä Moore Boströmin kanssa. Lähtöpaikalla 131 Samu Heiska. Häntä ennen lähti matkaan Tampereen Pyrinnön Mikko Eerola. Eerola oli 3 vuotta sitten tuossa nuorten maajoukkueen ryhmässä myöskin aiempia nuorten MM-edustuksia hänelle. Ja Samu Heiska Tumesta puolestaan on sellainen kaveri, joka talven vietti tuolla Espanjan suunnalla. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että miten se jalka liikkuu, kun päästään kisassa eteenpäin. Ja sitten Ylikylä. Oli tasoissa vielä Mäkelän kanssa ensimmäisessä väliajossa, mutta nyt 10 perässä. Mäkelä on pystynyt tekemään toisessa väliajassa eroa niin valtaiseen kuin Ylikyläänkin. Kyllä. Että kyllä tämä näyttää, että Mäkelä on pystynyt tekemään niin sanottu tasasta suoritusta. Rasti tuli vastaan, niin kuin hän itse sanoi. Joo, kyllä. Ylikylä 10 sekuntia perässä, joten Angeliemen ankkurin johdossa ja hallussa tämä kilpailu on lähtenyt käyntiin. Heillä kaksoisjohto myös tuossa toisella väliaikapaikalla. Ensimmäisellä väliaikapaikalla Ylikylä ja Mäkelä yhdessä kärjessä. Lukas Valtonen 3. 2 sekuntia perässä. Ilari Sulkula 4 sekuntia perässä. Ja sitten odotellaan seuraavaa tulijaa sieltä niin. Ja Sevelius 12 sekuntia kärjestä tällä ensimmäisellä väliaikapaikalla. Seveliushan UK77 suunnistaja esiintyi edukseen tuolla viestiliigapuolella. Mäkelä ja Heiska tässä vertailussa. Tässä nyt nähdään näitä reitinvalintaeroja. Heiska ottaa yläkierroa ja Mäkelä kiertää alhaalta. Itse sanoin, naisten kärki kiersi tämän Heiskan reitin ja se näytti olevan heille nopeampi. Uskon, että se on myös miesten kilpailussa se nopein vaihtoehto. Joo, tuosta pitää vaan rynniä sieltä roskakatoksen läpi sitten aika lailla, niin kun, että siinä ei saa yhtään epäröidä tuossa. Kyllä, ja sitten samalla myös pystyy jatkamaan matkaa kohti kolmosrastia, niin tätä alakautta samoilla vauhdeilla. Että kiva nähdä, että tästä Mäkelä pysähtyy ja lähtee alakautta kiertämään, niin Heiska pystyy jatkamaan samoilla vauhdilla suoraan. Mutta totta kai nyt kun ei ole emittäkin käytössä, niin siihen pitää kuitenkin vähän pysähtyä. Kyse on ehkä myös sitä leimaustekniikkaa, että pystyykö sen oman vauhdin hyödyntämään. Että emittäkillä nämä reitinvalinnat on kuitenkin ehkä vähän erilaisia. Ja itse tykkäisin, että myös SM-kisoissa otettaisiin se käyttö, jolloin pystyttäisiin oikeasti kansainvälisiäkin niin kuin tämmöistä kilpailutaktiikkaa harjoittelemaan. Kyllä, se on silloin vauhdikkaampi tuo koko leimaustilanne. Pasanen 21 sekuntia kärjestä 5. tässä 2,3 kilometrin kohdalla. Hänen edellään Tuomo Mäkelä, Petja Ylikylä, Ilari Sulkula ja Lukas Valtonen. Ja Pasanen jakaa Veli Kangaksen kanssa tuon 5. sijan. Maalissa Mäkelä edelleenkin siis kärkipaikalla. Ei ole uhkaajia tuossa hänellä. Ja lähtöpaikalla Topi Penttinen, MS Parman mies. MS Parmahan oli Tiumilassa 15 ja Topi oli joukkueessa mukana. Ja hänen seurakaverinsa Akseli Ruohala ei ole tänään mukana Ruohalalla. Vähän sairastelua, toivottavasti toipuu, sillä buroosissa miehelle on käyttöä kyllä. Kyllä, tästä oikeastaan nyt alkaa se osa lähtöluottelusta, jolta pystytään odottamaan top 10, top 6 tuloksi. Joo, kyllä Heiskan juoksussa on terävyyttä. Hyvin vauhdikkaasti etenee kohti väliaikarastia.
jossa Ylikylä ja Mäkelä siis jakavat tuon kärkisijan. Mutta tuon GPS:n perusteella hyvin tasoissa oli. Ja katsokaapa tätä näin. Samu Heiska. Noin. Ja siitä niin jatkaa matkaa eteenpäin. Erittäin sujuvan näköistä on tekeminen. Oli selvästi jo valmiina tiedossa, että mihin suuntaan lähtee. Katsokaa tätä juoksua, miten vahvaa tekemistä. Hieno nähdä, että saadaan uusia nimiä väliaikapistekeululle. Heiska on tuollainen rytmijuoksija, että välttämättä se askelpituus ei ole pisimmästä päästä tässä, mutta hän jaksaa niin kuin koko ajan syöttää askelta eteen. Kyllä, tämä on kuitenkin kyse siitä, että näissä mutkissa täytyy, on tiukkoja mutkia, täytyy osata jarruttaa ja kiihyttää, ja se vaatii voimakkuutta, jolloin kyseessä ei ole kuitenkaan mikään ratajuoksu, tämmöinen kuin hyvin taloudellinen ja pitkä askel, vaan ennen kaikkea tämän tyyppinen tikkaava tyyli on se, millä suunnistuksessa saadaan tulosta. Ja siellä lähti sitten Santeri Silvennoinenkin matkaan. Santerihan on nuorten maajoukkueen ryhmän valmentaja. Itsekin aikoinaan 7 vuotta sitten oli nuorten maajoukkueen ryhmässä. Sopo jää kärjestä 0,5 minuuttia. Tuo raju ero kyllä Mäkelän hyväksi tässä 2,3. Kyllä se on edelleen raju ero. Et siihen toivottavasti saadaan tässä tulevien minuuttien aikana muutoksia, että pääsee urheilijat lähemmäs tuota Mäkelän aikaa ja toivottavasti myös sen alle. Kyllä. Samu Heiska, Turun metsänkävijät, johtaa ensimmäisellä väliaikapaikalla. Hän on 4 sekuntia edellä Ylikylää ja Mäkelää. Ja Mäkelä johtaa maalissa. Aleksi Sorsa ja Veli Kangas jakavat toisen sijaan. Ja sitten otetaan Suna täältä näin. Tulossa toiselle väliaikarastille. Jussi Suna. Jaha, katoppa tuota eroa, hei. Kyllä se on. Tällä hetkellä nähdään se, että Tuomo on pystynyt tekemään erittäin hyvää suoritusta. Suna on kuitenkin ollut meillä semmoinen vakiokasvu näissä kilpailuissa. Pystynyt vuodessa toiseen juoksemaan jopa sinne top 10. Mutta kuitenkin 23 sekuntia eroa. Mäkelän Tuomo kokemus on ollut tänään valttia. Joo. Ja eipä toki sitä kokemusta puhuttu Sunaltakaan, mutta niin, vain 15 sekuntia oli ero nimenomaan, tai 11 Mäkelään nyt 2-3. Ja mielenkiintoista nähdä, kun ruvetaan pikkuhiljaa odottelemaan myös Petia Ylikylää, että mitä hän on pystynyt loppulenkillä saamaan aikaiseksi. Onko ero lähtenyt pienenemään siitä 10 sekunnista, mikä se oli tuossa kartanvaihdossa? Totta. Ja sieltä kampuksen sisäpihalta kohta puikkaa tuohon Sepänkadun puolelle ja sieltä kohti maalia. Ja tämä kilpailukeskus on siis tässä Sepän aukiolla. Ja normaalistihan tässä on skeittiparkki. Et sä käynyt Topi täällä vääntämässä nilkkoja siinä harrastuksessa? Ei ole vielä kuulunut harjoitusohjelmaan, että ihan pysyn tuossa juoksuradan puolella, mikä on hyvin lähellä tämäkin. Mutta nyt nähdään Petja Ylikylä. 13 sekuntia aikaa. Erittäin hyvältä näyttää tällä hetkellä. Saako vielä kiristettyä tuossa noin? Hyvää vauhtia on Ylikylä pitänyt tänään ja mainio tasainen kilpailu hänen seurakaverinsa Tuomo Mäkelän kanssa ja Mäkelä sekä Ylikylä jakavat kärkipaikan. Ylikylä täsmälleen sama aika kuin Tuomo Mäkelällä ja tämä 10 sekuntia oli ero Mäkelä hyväksi, mutta niin vaan Ylikylä otti sen kiinni. Tässä nähdään 10 sekuntia ja koko ajan Ylikylä pystyy ottamaan vähän kiinni eroa. Tässä vielä. Näyttää sillä, että ihan puhtaasti vain jalalla, 18-19 välillä, niin siinä Petja Ylikylä pystyy nostamaan omaa vauhtia ja loppupeleissä ollaan samalla ajalla maalissa. Kyllä. No se nähtiin, että sieltä on mahdollisuus se 10 ottaa kyllä kiinni ainakin. Santeri Silvennoinen oli Tiiumiilassa Kalevan Rastin joukkueessa mukana, siellä KR sijoittui 10. Oi joi, siinä oli, kävi jo kääntö, vähän niin kuin pudotti vettä korvasta Silvennoinen. Ja väliaika paikalla täällä päiväkodin pihassa. Heiska pitää kärkipaikkaa. Topi Penttinen sekunnin perässä, eli niin on MS Parman Penttinenkin aloittanut vahvasti kisan. Silvennoinen ei kärkeä uhkaa. 13. Heiska, Penttinen, Ylikylä, Mäkelä, 4 kärki niissä väliä, jossa maalissa Mäkelä, Ylikylä johtavat. Petja Ylikylä, kiilasit sinne kärkeen jakamaan kärkipaikkaa. Miltä meno tänään maistui? Kiitos, maistui ihan hyvältä. Kauden pääkisa ehkä kunto jo niin hyvä kuin olisin halunnut, mutta keskittyminen oli niin hyvä kuin pystyin olemaan. Pari kuukautta tähän valmistauduttu, niin ei virheitä oikeastaan suunnistuksellisesti. Kiitos.
Tässä kilpailussa nyt Angelniemen ankkurimiehet ovat olleet hyvin esillä. Samu Heiska tulossa 11. Ja katsokaa, ja kyllä Samu Heiska jatkaa vahvasti. Ero oli 4 sekuntia hänen hyväkseen sillä ensimmäisellä väliaikapaikalla. Nyt se on 17. Erittäin hienoa tekemistä. Nyt pystytään saamaan näitä isoja sekunteja eroa Tuomoon ja Petja Ylikylään. Että nyt on kiva nähdä, että tiukka loppulenki jäljellä, niin toivottavasti samanlainen meno jatkuu. Erittäin mielenkiintoinen oli tuo Samu Heiskan talvi siis Espanjassa ja pystyi siellä harjoittelemaan hyvin. Einari Heinaro Helsingin suunnistajista tulossa tälle väliaikapaikalle. Eikkahan on tuossa nuoressa Helsingin suunnistajien ryhmässä ihan sieltä sanotaan kokeneimmasta päästä. Mutta nyt näyttää kyllä juoksu erittäin vahvalle, että odotan kyllä, että mikä väliaika tulee olemaan. Tällä hetkellä näyttää erittäin aggressiiviselle menolle ja nyt toivottavasti kello myös tykkää. Kyllä, arvokisa kävi ja Einari Heinaro oli oikeassa muuten pelkästään sitten ehkä tolla jo, koska siinä vielä volttileimaus. Siitä plussat vielä ilman muuta. Einari Heinaro kilpailussa kärkee ja pystyy luukuttamaan tolla. On suoralla. Erittäin hyvännäköistä tekemistä tällä hetkellä, että Einarikin kuuluu tähän kokeneeseen karttiin meidän Helsingin suunnistajien porukassa ja hieno nähdä myös, että jalka liikkuu tällä oikein vikkelällä tavalla. Joo, Eikkaa ei sovi niin kuin pudottaa pois tuosta missään tapauksessa, vaikka hänelläkin on paljon muutakin tekemistä. Mutta kuten nähdään GPS:stä, niin ihan samoja reittejä pitkin ennen tätä pientä 4-5 väliä, että kyllä tässä nyt puhutaan enemmän niin kuin fyysisestä hajonnasta tällä hetkellä. Joo. Ja hyvältä näytti sekä Heiskan että Heinaron juoksu. No sä sen tiedät. Niin, kyllä se on ilo nähdä, että on tämmöisiä vahvoja juoksijoita ja saavat eroa tehtyä. Eero Turkki Helsingin suunnistajista on sitten yli 0,5 minuuttia kärjestä näissä väliajoissa. Ja siellä Mikko Patana on lähtöpaikalla samaan aikaan. Mennään tänne väliaikapaikalle, koska täälläkin sitten tapahtuu syrjäläinen. Maajoukkueen haastaja ryhmästä 7 sekuntia ero kärkeä. Topi on sellainen suunnistaja ilman muuta, jolta sitä näyttöä myöskin odotetaan näihin kansainvälisiin kekkereihin. 7 sekuntia kärjestä. Ylikylä ja Mäkelän kanssa tasoissa. Kyllä Topilta odotan loppumatkassa, että hän pystyy tuota eroa kuromaan ja toivottavasti saamaan myös sekunteja hyvää itselleen. Että nyt täytyy vain jaksaa tehdä laadukasta työtä. Ja sitten tälle toiselle väliaikapaikalle, jossa Samu Heiska on 17 edellä Tuomo Mäkelää ja Ylikylä 27 kärjestä, mutta niin vai siis Ylikylä tuossa loppumatkasta saavutti Mäkelää. Ja maalissa muuten jännästi tosiaan Mäkelä ja Ylikylä jakavat kärkisiä ja kolmannesia jakavat Sorsa ja Kangas. Ja sitten Topi Penttinen, MS Parman mies, tulee siitä jalkakäytävää pitkin. Muutaman sekunnin taipuu tässä kärjestä Heiskasta, Kiilaa kakkoseksi, 10 edellä Mäkelää, 7 kärjestä. Ja sitten Severi Kymäläinen, mies, joka nostetaan tässä myöskin ihan ansioista esiin. Tiiu Miilassa Tampereen pyrintö oli 4. Kymäläinen siinä joukkueessa mukana MM-kisoissa 2014 ja 2015. Severi oli myöskin sitten edellisissä Euroopan mestaruuskisoissa, joten sitä kokemusta on. Jalka on liikkunut siihen malliin, että mieheltä voidaan odottaa tänään kovaa tulosta. Kyllä, ja Severia on myös nähty myös hallikaudella yleisurheilukilpailuissa, ja on hieno nähdä, että uskalletaan myös tulla niin kuin oikeasti erityyppisiä haasteita hakemaan myös talven harjoituskaudella. Kyllä. Sitten Juho Ylinen näyttääkin siinä juoksukameralla, että tästä mennään, ja niin väkevästi Ylinen saapuu väliaikapaikalle. Meillä muuten juoksukameroissa Jussi Harju ja Arttu Kaario. Ja Ylinen hän on myöskin tuolla polkujuoksupuolella ollut vahvasti ja kovat tavoitteet miehellä on tällä hetkellä täysin mahdollista vielä ne saavuttaa. Kyllä, jos puhutaan harjoitusmääristä, niin varmasti Juho Ylinen on tällä hetkellä tästä porukasta se, kuka pääsee niihin tuhansiin tunteihin ja niihin kilometrimääriin. Joo, asuu täällä Jyväskylässä myöskin, opiskelee täällä. Silvennoinen on käynyt tuossa väliaikapaikalla, jää 24 sekuntia Samu Heiskasta. Eli Samu Heiska, Topi Penttinen kärkisijoilla, kaksikon välinen ero 7 sekuntia. Ja Heiska ja Ylinen tässä vertailussa.
Nyt nähdään taas vähän reitinvalintaeroa, mutta edelleen hyvää sekuntikamppailua. Että vähän näyttää silleen, että näillä reitinvalinnoilla ei isoa eroa ajallisesti ole. Että kyse tulee vain siitä, kuka pystyy toteuttamaan mahdollisimman sujuvasti. Ja sitten ensimmäisellä TV-rastilla tapahtuu Aaro Aho, Valkeakosken haka on tulossa täältä näin. Aarohan kuuluu tähän haastajaryhmään. Oli Tiumiilassa avausosuuden 9:nneksi nopein. Myöskin nuorten MM-kisoilla ollut edustamassa Suomea arvokisatasolla. Ja Aho jää kärjestä 8 sekuntia. Justus Vuori Turun suunnistajista jäi 6 sekuntia, eli Justuskin on mukana sitten. Otto Kaario Helsingin suunnistajista asuu täällä Jyväskylässä. Ja Kaario ei ollut Tiumiilassa mukana, oli maastojuoksun SM-kisoissa. Siellä kulku oli vähän tukkoisen olosta tuloksia peilaten. Hän oli 4:12, mutta Kaariollakin se tilanne, että nyt tänään pitää näyttää. Kyllä, tänään on tärkeä päivä, että hänellä tavoitteet on ennen kaikkea siellä maailmankapissa ja MM-kisoissa. Nyt täytyy pystyä lunastamaan se paikka. Hän on paljon halunnut satsata suunnistukseen ja hieno nähdä, että hän on valmis leirittämään itsensä talvella parhaissa olosuhteissa. Ja nyt toivottavasti saadaan myös palkintoa näille kulutetuille leiripäiville. Kyllä, ja Einari Heinaro jakaa Samu Heiskan kanssa kärkipaikan 2,3. Ja sitten Heiska on tulossa maaliin. Leimaa tuossa viimeisellä ja sitten kohti loppusuoraa vain. Kyllä Samu Heiska ottaa ylivoimaisesti johdon tässä haltuunsa ja virittääpä vielä ihan komeaan kirinkin tässä. Samu Heiska, hieno kilpailu tänään. Mihin se riittää? Nyt kuitenkin kärkipaikalle 15.02 ja Heiska nappaa selvällä erolla Angelniemen miehiin kärkipaikan. Erittäin hieno juoksu ja miten pystyy vain kasvattamaan tätä eroa siitä toisesta väliaikapaikasta ja niin kuin nähtiin, niin nyt päästiin jo lähelle sitten 15 minuutin rajaa. Kyllä, 15.02 ja Kymäläinen on tulossa ensimmäiselle väliaikarastille. Tuolta ja katso, Kymäläinen kärkivauhdissa sekunnilla Heinaron edelle, Heiska 4 perässä. Ja ensimmäisellä väliaikapaikalla 10 sekunnin sisällä on tällä hetkellä 11 miestä, joten niin. Porukka on aivan kasassa. Niin, jos oli naisten kilpailu tasainen tuohon vitoselle, niin sitä se on sitten miestenkin puolella. Tuomas Heikkilä yksi ennakkosuosikeista tänään on lähtöpaikalla, keskittynyt ilme kasvoillaan siitä ja sitten virittää vauhdin kuntoon, kiihdyttelee matkaan. Hänen jälkeensä Touko Seppä, Joni Hirvikallio, Miika Kirmula, Teemu Oksanen lähtöpaikalla, joten kovia miehiä on tulossa. Sitten haastattelu. Samu Heiska, kiilasit kärkipaikalle. Miltä meno tänään maistui? Yllättävän helpolta, että kauden kovin reeniviikko ollut alla, niin siinähän oli tosi mukavaa. Ja tuli tuplattua tämän vuoden sprinttikerrakin nyt tällä kertaa. Menikö kaikki niin kuin suunnittelit? No ainakin, jos hyväksytty suoritus tulee, niin sitten on kaikki mennyt niin kuin suunniteltu. Kiitos. Siinä oli hymy herkässä, voi sanoa. Topias Ahola väliaikapaikalle 3 kärjestä. Ja nyt siinä tulee, hei Topi, hetki sitä sä laskit, että kuinka monta siihen menee 11 sekunnin sisään, mutta lisää miehiä vaan siihen tukentaan koko ajan. Kyllä, toivottavasti sama trendi jatkuu myös toisessa väliaikapaikassa, että erot ei lähde vielä hirveästi kasvamaan, mutta tässä kuumaryhmän jäseniä odotellaan ennen kaikkea, että Tuomas Heikkilä on tällä hetkellä matkalla. Kyllä, ja siitä sitten Touko Seppä hänen peräänsä. Nuorten MM-kisossa oli keskari vitonen viime kaudella. Nuorten maajoukkueen suunnistaja ja ilman muuta nuo Touko Sepänkin esitykset ovat olleet sellaisia, että sinne on tunkemassa vahvasti maailmankapin edustukseen Ruotsiin. Katsotaan, miten tästä tänään kulkee. Ensimmäisellä väliaikapaikalla 10 sekunnin sisään mahtuu 12 miestä kärjessä Severi Kymäläinen. Toisella väliaikapaikalla on se tilanne, että Juho Ylinen, Einari Heinaro ja Samu Heiska jakavat kärkipaikan. Kaikilla täsmälleen sama väliaika siellä. Ja siinä Juho Ylinen on pystynyt ottamaan 8 sekuntia kiinni näitä muita miehiä. Hän on pystynyt löytämään tällä hetkellä uuden vaihteen. Joo, ja Topi Penttinen siellä 7 kärjestä. KV:n Joni Hirvikallio lähti tässä näin matkaan. Hän oli Tiumiilassa KV-riveissä 7.
EM-kisoissa 2018 oli myöskin mukana. Ja sitten otetaan Penttinen maaliin. Penttinen sieltä grillin kulmalta vauhdikkaasti loppusuoralle. On lyömässä Tuomo Mäkelän, mutta Samu Heiskan vauhti oli loppuun asti hyvin, hyvin vahva. Saa nähdä sitten, miten Juho Ylinen ja Einari Heinaro pystyvät tässä loppumatkasta iskemään ja vastaamaan nimenomaan tuohon Heiskan vauhtiin. Ja täältä viimeistä edellinen lähtijä hän on Miika Kirmula. MM-kisoissa viime kaudella keskimatkan 7, pitkällä matkalla 9. Ja nuo sijat jo kertovat siitä, että sitä tasaisuutta löytyy. Ja Kirmulalla tarvittaessa ja etenkin nyt sprintti MM-vuonna satsaus on tälle sprintin puolelle hyvin, hyvin vahva. Kyllä, kyllä Miika on meidän niin kuin ykköshevosista, jos mietitään sprinttikisoja. Että oli sitten knockoutti tai henkilökohtainen, niin häneltä kyllä pitää pystyä odottamaan erittäin hyviä suorituksia. Ja Kirmulahan voitti Keskarilla sen nuorten maailmanmestaruuden silloin 2014. No, nuorten sarjoista, niin kuin tiedät Topi, sieltä on pitkä matka tuohon yleisen kärkeen kiilata, mutta antaa se kuitenkin jonkinlaista osviittaa ja vähän sitä potentiaalista kuitenkin kertoo. Tuossa muuten näette Heiskalan tuo alakierto tosiaan Heinaroon verrattuna. Kyllä, Heinari ottaa nyt, ottaa tässä nyt uuden reitin ihan täysin yläkautta ja nähtävästi nyt pojat menee aivan sekuntikamppailua, että kiva nähdä tuossa, että kuka pystyy paremman loppukirin ottamaan. Ja Teemu Oksanen mainio karsinta alla ja hän on viimeinen lähtijä tähän miesten kisaan. Tuossa karsinassa oli 3 ryhmää miehillä ja kustakin ryhmästä 17 parasta pääsi tähän loppukilpailuun. Ja näin on viimeinen lähtijä matkalla. Oksanen kiihdyttelee siinä. Oksanen kuuluu tähän maajoukkueen ryhmään, haastajaryhmään ja nuorten MM-kisoissa. Hän on ollut Suomen edustaja, mutta ei vielä sitten isojen poikien sarjassa. 2,3 odotellaan seuraavaa tulijaa. Ja täällähän on tilanne se, että 3 miehellä on kärkisiä Ylinen, Heinaro, Heiska, mutta Kymäläinen täältä näin. Vielä melko rauhallisen näköistä tuo eteneminen tuossa kohtaa, mutta 4 sekunnilla menee nipun edelle. Se on varmaan tasaista tekemistä, niin kuin puhuttiin, että se vielä on niitä, ketkä on näitä sprinttiin satsannut taidollisesti erittäin paljon ja nyt pystytään näkemään, että se on tuottanut tulosta. Ja rutinoitunut suunnistaja, joka on myöskin Suomen edustajana ollut arvokisoissa. Ja sitten otetaan Einari Heinaro tasoissa Heiskan kanssa 2,3. Ja näin se on, että Heiska pitää paikan kärjessä maalissa. Ero Heinaroon on 2 sekuntia. Kakkoseksi Heinaro. Hienoa sekuntikamppailua loppuun asti. Että pojat otti eri reitin valinnan siihen viimeiselle pitkälle välille ja saivat. Mutta nähtävästi Heiskalla oli parempi loppukiri tänään. Ja Kymäläinen siis sekä Heinaroa että Heiskaa 4 sekuntia edellä 2,3. Ylinen siellä myöskin tasoissa. Ja nyt nähdään sitä sekuntikamppailua, mikä oli sen toisessa väliajassa. Ylinen ja Heiska samalla ajalla. Tällä hetkellä näyttää vähän silleen, että Ylinen on hieman edellä. Ai ai. Tämä on tärkeä näyttökisa kyllä Yliselle. Ja Heiska tuli tuolta sisäpihan puolelta noin raput ylös. Ja Heiska otti täältä alhaalta Ylinen ylhäältä. Kyllä. Nyt on mielenkiintoista nähdä, kun tullaan lähemmäs maalia. Että tällä hetkellä näyttää sillä, että Ylinen on pystynyt vaan kiristämään omaa vauhtia. Ja ensimmäisellä väliaikapaikalla Joni Hirvikallio on kärjessä 5 sekuntia Kymäläistä edellä. Kirmula on tulossa sinne. Joten nyt nähdään sitten päiväkodilla, miten homma menee, mutta Hirvikallion alku on ollut tosi, voi sanoa, raju jo tähän muuhun nippuun nähden. Erittäin vahva. Jonihan on harjoitellut muun muassa Keniassa tänä talvena, että yrittänyt panostaa mahdollisimman paljon juoksuvauhtia. Ja sitten Kirmula ihan tuntumassa on. Tuossa leimaa ei ole kuin 2 perässä, mutta Hirvikallion alku on ollut todella kova. Kirmula 2 perässä, Kymäläinen 5, Heinaro 6, Ahola 8, Heiska 9, Penttinen 10 kärjestä. Seppä 11, Tuomas Heikkilä 12 ja 12 on myös Justus Vuori kärjestä niissä ensimmäisissä väliajoissa.
Nyt se oli hieno nähdä se, että Miika pystyi kuitenkin vastaamaan tuohon Joni Hirvikarlion asettamaan aikaan. Ja sitten Ylinen, pystyykö ottamaan kärkipaikan Heiskalta maalissa? Maalissa Samu Heiska, Einari Heinaro ja Topi Syrjäläinen lähti Heinaron jälkeen matkaan. Jäi 7 sekuntia kärjestä, lähellä oli Syrjäläinenkin tuossa, sitten takainen Silvennoinen, Penttinen 6 parhaan joukossa, mutta täältä Ylinen. Ja Heiska ja Ylinen oli kuitenkin samalla ajalla tuolla 2,3 kilometrissä. Kyllä. Ja nyt kello kertoo sitä, että ollaan tulossa uuteen pohja-aikaan. Ja mennään Oksanen, otetaan täältä näin. Oksanen 5 kärjestä ensimmäisessä välissä, jossa jakaa 3. sijan Kymäläisen kanssa. Ja nyt on tulossa sitten täältä mies maaliin Ylinen. Kello käy, Ylinen 12, kyllä näin se käytyy. Juho Ylinen hienosti kilpailun kärkeen maalissa. Tämä oli Yliseltä vahva näyttö. Erittäin hieno loppuveto, että pystyi kuitenkin 12 sekuntia ottamaan eroa poikiin. Että nämä on tärkeitä sekuntia, kun kautta lopputuloksia. Ikaalisten nouseva voima Juho Ylinen. Hyvät katsastuskisat alla Espoossa ja Helsingissä. Sama homma jatkui täältä. Ja Tuomas Heikkilä tulossa toiseen väliaikaan. Ja katsokaapa tätä, Heikkilä tekee mainion väliä ja menee kärkeen jopa tässä, 9 edellä Kymäläistä. Tämä on nimenomaan sitä, mitä me halutaan nähdä näitä nuorilta kavereilta, että selkeitä lohkaisua nyt noihin väliaikoihin ja tämä treeni nyt pitää pystyä pitämään loppuun asti, että joo. Toivottavasti ero nähdään, että se vaan kasvaa. Niin, ajatellaan Tuomas Heikkilä ensimmäisessä väliä, jossa jaettu 10 sija 12 ero Hirvikallio, no toki Hirvikallio, Kirmula, Oksanen on sieltä tulossa vielä, mutta sillä tavoin nousu suunnassa Tuomas Heikkilä vahvasti. Ja täältä on tulossa Aaro Aho, Valkeakosken Haka maaliin. Ja vertailu käy Heiskaan, Heiska pitää paikkansa tuossa, Heinaro myöskin 3. sijan hallussaan vielä ja Aho vastaa Syrjäläinen. Siihen väliin kiilasi 4. Aaro Aho, Ylinen johtaa. Joo, otetaan Ylinen haastattelu. Jälleen lyötiin uutta nimeä miesten kärkeen. Juho Ylinen, miten reissu tänään sujui? No oli aika raskas reissu, että ei oikein meinannut jaksaa juosta sillä niin terävästi kuin olisin toivonut tässä rintissä, mutta suunnitus oli ihan sujuvaa, niin ei tarvitse ainakaan siitä pulista sen enempää. Eli kaiken kaikkiaan voi antaa se onnistuneen arvosanan? Joo, oli onnistunut, että fysiikkaa nyt ei enää tuossa pysty vaikuttamaan pariin päivää, että suunnistuksen sujuvuuteen pystyi vielä, kun vähän valmistautui loppuun asti hyvin. Ihan voi olla tyytyväinen, että niin 10 sakkiin vissiin mennään, kun ei tullut montaa kaveria ohi. Juu, selvästi sinne. Eli kelpo kilpailu, vähän siinä kulkua en nyt valitellut, mutta ei nyt ihan parasta hänen mielestään ollut tuo kulku, mutta kyllä kello näytti hyviä lukuja. Kyllä, ja korosti nimenomaan sitä suunnistuksen sujuvuutta, että ei ole tänään nähty kuitenkaan niin isoja virheitä keneltäkään. Että kyse on vaan siitä, että ottaa oikean valinnan, että varmasti tullaan spekuloimaan jälkikäteen, että oliko se nyt sekunnin kahta eroa per yksi väli, mutta loppupeleissä kuitenkin on kyse siitä, että miten tuosta rasteta lähtee ja rasteta tulee. Kyllä, Hirvikallio kärkipaikalla ensimmäisen väliä, jossa nyt 2 sekuntia Tuomas Heikkilää perässä, eli Joni Hirvikallio vastaa Tuomas Heikkilä. Tiukka kamppailu ja Kymäläinen on hetken kuluttua saapumassa maali ja Kymäläinen oli 4 edellä Ylistä näissä 2,3 väliajoissa, joissa nyt siis Hirvikallio on 2 perässä johtavaa Tuomas Heikkilä. Ja sitten Kymäläinen otetaan, Kymäläinen maaliin täältä ja hän jää 5 sekuntia Juho Yliselle, menee 2. 5 sekuntia ero kärkeen, löi Samu Heiskan 7 sekunnilla. Ylinen, Kymäläinen, Heiska 3 kärki maalissa ja Kirmula 2,3. Ja Kirmula kärkee 8 edellä Heikkilä. Nyt on kyllä Miikalta ollut erittäin vahvaa menoa, että kyllä tässä on mielenkiintoista nähdä, että mihin Teemu Oksanenkin tuolta taustalta tulee, että nyt näyttää sillä, että Miika on erottumassa tästä porukasta. Niin, hän oli 2 sekuntia Hirvikalliota perässä ensimmäisessä väliä, jossa nyt 10 edellä. Ei, 8 edellä Heikkilä, 10 edellä Hirvikallio. Tässä tuo Ylinen vastaan Kymäläinen loppulenkki vielä.
Kyllä tuossa lopussa muutamia sekunteja voi saada aikaiseksi, jos on vielä fyysistä kuntoa jäljellä. Että taidollisesti tuossa nyt ei enää haasteta kenellekään tarjoa. Kyse on siitä, kuka jaksaa vielä juosta. Joo. Juho Ylinen, Severi Kymäläinen, Samu Heiska maalissa, siis kärki kolmikko. Teemu Oksanen odotellaan tänne 2,3 sen jälkeen. Tältä väliaikapaikalta voi sammutella valot meidän puolesta. Ja Teemu Oksanen oli ensimmäisessä väliajossa kolmas. Yhdessä Kymäläisen kanssa ero kärkeen oli 5 sekuntia, mutta nyt on Teemulla muuten jossain sitten tullut takki. Tuli eri puolelta. Tässä nyt varmaan nähtiin yksi virhe. Ihan kuin olisi tullut tuota vähän eri paikasta, mistä monet muut juoksivat. Että kiva nähdä GPS, onko siellä tapahtunut jotain virhettä, mutta kello ei tykkää ja 17 sekuntia tällä hetkellä ero keulaa. Joo, kyllä. Jossain rysässä on käynyt 16 ero kärkeen sekunnin edellä Kymäläistä. Eli on yhä mitalikamppailussa mukana. 2,3 kilometrin kohdalla Kirmula johtaa, Heikkilä 80 kärjestä nimenomaan Tuomas Heikkilä, Hirvikallio 10, Oksanen 16, Kymäläinen 17 kärjestä. Ja kyllä siinä nähdään virheet. On lähtenyt väärään väliin tuolla jo etukäteen ja tekemään ylimääräisen lenkin ja nyt se maksoi isoja sekunteja. No, et nyt pitää kyllä sitten tässä lopussa polkaista kyllä aika lailla miehekkäästi. Ja Tuomas Heikkilä, seuraava tulija tänne kampuksen alueelle kohti maalia, kovaa vauhtia. Ja Tuomas Heikkilä kamppailee mitalista tänään 8 sekuntia perässä Kirmulaa reilun 2 kilometrin kohdalla. Kyllä nyt on nähtävissä sitä, että erittäin vahvalle näyttää juoksu ja katsotaan mihin kello kertoo, mutta uskoisin, että tässä nähdään uusi pohja-aika. Hyvin siinä penkalle, suoraviivaisesti rastille ja maalissa siis Juho Ylisen johtoaika 14.50. Kymäläinen jäi 5 sekuntia ja tuo lista on menossa nyt uusiksi. Pikkasen hakee, siinä tuli käännös takaisin ja ero Heikkilän ja Kymäläisen välillä. Se oli 9 sekuntia siellä edellisellä TV-rastilla. Siinä pientä epäröintiä viimeisillä rasteilla, mutta nyt vaan kova loppukiri päälle ja katsotaan mihin loppuaika riittää. Joo, riittää se nyt kärkipaikalle. Ja mitalivauhdissahan Heikkilä tässä on ollut. Katsotaan minkä väristä sieltä kouraan tulee. 14.31 lyö yli sen selvästi, lyö 19 sekunnilla. Mitalissa kiinni. Kyllä mitalissa kiinni, että tässä on nyt puhutaan kuitenkin sekuntikamppailusta tällä hetkellä, että kiva nähdä tuo toinenkin väliaika on Kirmulla Miika siinä vähän tuntuu erottuvan muista, mutta muuten puhutaan niinku sieltä 2-5, 2-10 oikeastaan niin hyvin tiiviinä. Niin siinä on kuitenkin Hirvikallio oli vain 2 perässä Heikkilää, Oksanen sitten sen 8 perässä ja Oksasella tuli se 1 kupru, joten siellä ovat vielä sellaiset miehet, jotka ovat uhkaamassa Heikkilän mitalia tänään. Eikä Heikkilä ollut kuin 8 perässä Kirmulaa, joten kyllä Miikankin tämä hyvin ehjästi pitää loppuun asti vetää. Kyllä Miika näyttää tällä hetkellä, vielä kun saataisiin GPS esille, että miten tuolla loppulenkillä on Heikkilän ja Kirmulan ja Hirvikallion välinen taistelu edennyt. Ja Hirvikallio tuossa kampuksen rastilla, gradian pihassa, on tulossa sieltä. Ja otetaan Touko Seppä häntä ennen maaliin. Seppä lähti minuutin ennen Jonia matkaan. Ja Touko Seppä ei tänään mitaleille yllä. Taipuu siinä Kymäläiselle ja on taipumassa ja häviää myöskin Heiskalle. Ja Heinaro on sitten jäi sekunnin Touko Seppä 5. maalissa. Ja nyt odotellaan sitä, että saadaanko Kirmulla kuvia. No täältä tulee. Kyllä, ja vauhti on kohdillaan muuten nyt. Kyllä. Tässä tulee uusi Suomen mestari. Jos ei nyt loppu tulee virheitä, niin päästään näkemään uuden Suomen mestarin vauhtia. Kyllä, sinne sisäpihalle. Ja hetken kuluttua saamme sitten täältä näin Hirvikallion maaliin. Hirvikallio puskee siinä ahnaasti loppusuoraan ja näette, että Tuomas Heikkilä pitää paikkansa kärjessä.
ja ottaa mitalin tänään. Miten käy Hirvikallio, sieltä Oksanen tulossa vielä. Hirvikallion alku oli tosi raju, 13 ero kärkeä ja mies on tyytyväinen tästä. Se oli vahva näyttö myöskin ja se tuntuu hyvältä aivan varmasti. Sieltä on tulossa Suomen mestari, kun täältä näin sieltä kuusten välistä. Teki muuten tuollaisen pienen mutkan sinne, mutta katsotaan paljonko sitä on. 8 oli edellä Heikkilää 2,3. Ja sieltä niin kohti maalia pitäisi riittää, mutta täpärällä tämä on. Saa tulla kyllä ihan vauhdikkaasti tämän lopun vielä. Kirmula kohti maalia vastaa Tuomas Heikkilä tuossa 14.31. Ja raju on ollut veto tänään Kirmulalla. Täpärällä on, mutta siinä on Suomen mestari Miika Kirmula 14.26. Ja heti kartta käteen. Kyllä. Katse tiukasti kyllä. Sinne. Molemmilla lopussa pientä epäröintiä viimeisten parin rastin kanssa. Että ei toki isoja virheitä, mutta vähän sitten kummalla puolella pusikkoa se lippu oikein on. Ja nyt odotellaan, että mihin se Teemu Oksanen tätä nousee. Että onko nousemassa pronssimitalille jopa? Joo, maalissa Miika Kirmula Kalevan rasti ykköspaikalla 14.26. Tuomas Heikkilä jäi vain 5 sekuntia. Lähellä oli. Joni Hirvikallio 18, Juho Ylinen 24 ja Oksanen täältä tulossa, ei ota kärkipaikkaa missään tapauksessa, mutta katsokaa, tämä toteutus hänellä lopussa on paljon parempi kuin Kirmulalla ja Heikkilällä suoraviivaisesti siitä. Kyllä. Tässä käydään todella kovaa kamppailua Joni Hirvikallion kanssa pronssimitalista. Miika Kirmula on Suomen mestari, se tiedetään, ja siinä meni tuo Miikan aika umpeen, ja sitten Heikkilä on SM-hopeamitalimies, sitten katsotaan, mihin riittää Oksasen vauhti vertailussa Hirvikallioon nähden. Hirvikallio oli tyytyväinen suorituksestaan, ja täpärällä on Oksanen nousi sittenkin kolmanneksi, ja kyllä, se oli täpärällä, 4 sekunnilla Oksanen löi Hirvikallion, ja Teemu saa tästä palkkioksi sitten pronssimitalin tänään. Oli muuten jännittävä kilpailu. Todella hieno loppu ja Teemu Oksanen pystyi lopussa kiristämään omaa vauhtia. Oli selvästi sujuva. Siellä oli jotain haaveria selvästi nähtävästi käynyt. Toivottavasti ei ole pahasti kaatunut kesken kisan, vaan pystyi tulemaan loppua. Sitten on kyllä rajun näköinen kolhu. Miika Kirmula, Tuomas Heikkilä, Teemu Oksanen siinä mitalimiehet tänään. Ja Hirvikallio jäi vain muutaman sekunnin Oksasesta. Ja siinä tarkistellaan vielä sitten, että sieltä löytyy kaikki leimat. Mielenkiintoinen kilpailu. Kirmula Miika oli niin vahva kuin me häneltä odotettiinkin. Ja sen jälkeen Heikkilä Oksanen kävivät hienon kilpailun. Ja Joni Hirvikallio pystyi tuomaan kokemusta pöytään ja taisteli mitalista ihan loppuun asti. Severi Kymäläinen, Juho Ylinen. Just näin. Hyvin tiivis kamppailu. Kirmulan Miika loppupeleissä kuitenkin 14 sekuntia pronssimitalissa karussa, niin saatiin vähän kuitenkin eroa aikaiseksi siihen kärkipäähän ja toivottavasti nähtiin sitä kansainvälistä vauhtia. Niin. Se nähdään muutaman viikon päästä Ruotsin maailmankapissa. Kyllä. Otetaan hopeamitali myös Tuomas Heikkilä haastattelu. Tuomas Heikkilä, lämpimät onnittelut SM-hopeasta. Kuinka tänään kilpailu sujui? Joo, kiitos. Kyllä se sujui ihan hyvin. Tuntui, että ne ihan ratkaisevat vaikeimmat välit, niin meni aika putkeet. Pari sellaista pientä ohijuoksua sattui siellä muutamassa paikkaa, mutta muuten sujui kyllä tosi hyvin. Tässä kohtaa kautta miltä oma kunto tuntuu? No kyllä se näyttää ihan lupaavalta. Että tuntuu, että toi suorituksen hallinta on aika paljon paremmalla tasolla, mitä se oli viime kaudella. Että se on kyllä tärkeää ja tuntuu, että fysiikka pelaa kans tällä hetkellä aika hyvin, että kyllä on paketti aika hyvin kasas. Minkälaisin ajatuksin varmasti aika hyvillä mielin tästä eteenpäin? No joo, hyvillä mielin eteenpäin, että se on varmaan toi Ruotsin maailmankappi nyt edessä, että tässä viimeiset viimeistelyt sit tonne reilun viikon päähän sinne maailmankappiin ja sit katsotaan, että mitä tulee. Kiitos. Tuohan kuulosti hyvältä. Heikkilä on oikealla tiellä ja oli MM-kisoissa viime kaudellakin ja on luottanut siihen tekemiseen, mitä pystyy tuottamaan. Ja tänään se tuotti sitten kakkossijan ja pääsi hyvin lähelle Kirmulaa. 5 sekuntia kaksikon välinen ero. Kirmula, Heikkilä, Oksanen, mitalimiehet, Hirvikallio, Ylinen, Kymäläinen, Heiska, Seppä, Heinaro ja Aho 10 parhaan joukossa. Täällä
Ahola, Syrjäläinen, Kaario, Palmeen, Takanen, Silvenoinen, Penttinen, Mäkelä, Ylikylä, Patana 20 parhaan joukossa. Otetaan Teemu Oksanen haastatteluun. Hän otti SM-pronssia. Teemu Oksanen, tänään lopputuloksena SM-pronssimitalli. Onnittelut siitä. Miten summaisit omaa kisaa tänään? No ihan silleen kivasti meni. Että oli haastavampaa nyt niin kuin toivoin. Se oli mulle hyvä. Ja pian tämän itse otin tossa, mutta ei se silleen haitannut. Ehkä lopussa tein vähän semmosen kyseellisen reitin valinnan, mutta muuta ihan hyvä. Kyllä on tyytyväinen. Niin, mitä siinä lopussa tapahtui, siinä pieni kupru tuli matkaan? No joo, mä en ole ihan varmaan aina vielä katsonut, mutta tuntui siltä, että oli pidempi reitivalinta. Sitten mä näin Miikan selkää siellä, oli tullut se maali, ja sitten mä katsoin, että mä vähän perässä. Että oli semmoinen pieni epätoivo, mutta ihan hyvä kuitenkin. Ja mitä sitten se jalka, pientä naarmua on siinä pohkeessa? Mitä siellä tapahtui? Joo, siinä oli vähän hiekotusjakkaa, niin siihen. Tämä on siis sitten aika aikaisessa vaiheessa, mutta ei se haitannut. Tuommoisia tulee aina. No minkälaisia miettien tästä sitten eteenpäin? Kohti Ruotsia? No toivottavasti kyllä. Että oli seka maailmankappi mulle, niin se on kyllä sitten iso tavoite ja on ollut jo koko talve. Että eiköhän se nyt sinne paikka auke. Kiitos. Kyllä, ei muuta kuin reissu Burosissa. Siellä on sitten sprintin lisäksi knockout-sprintti ja sprinttiviesti myöskin maailmankapin ohjelmassa, ja sitten katsotaan kärki nelikon osalta tämän kilpailun toteutus. Ja Hirvikalliohan johti siis vitoselle. Niin tässä nähdään se, että kyllä toi Kirmula näytti ottavan oikein valinnan, tai toteutti tuon ykkös-kakkosvälin kaikista sujuvammin. Selkeän katsotaan, missä se Hirvikallio. Tässä kolmos-nelosvälillä Hirvikallio otti itselleen kärkipaikan, jonkin jälkeen nelos-vitosväli samaa reittiä. Vitos-kutosväli kaikki ottaa hyvin yksinkertaisen toteutuksen. Kyse on sitä, kuka toteuttaa sen parhaiten ja kovimmalla matkavauhdilla. Hyvin tiimis pakettihan tuo on kyllä tällä hetkellä. Ja aivan sekuntipeliä. 2,3 niin väleikäpaikalla tuolla rastilla numero 11. Erohan oli 8 sekuntia Kirmulalle. Kyllä. Ja siinä Oksanen oli taka-ajoasemissa tuossa ja mies meni nurinkin. Tuo 0,8 se peli ei ole kyllä ihan paras mahdollinen alusta luistella. Loppulenki. Sieltä Hirvikalle Oksanen ottaa eri reitinvalintaa kuin Kirmula ja Heikkilä. Mutta hyvin tiimis pakkahan tämä on. Pientä Hirvikalle tuntuu ottava aina vähän omaa reitinvalintaa ja muut miehet kulkee samoja latuja pitkin. Katsotaan sitten tämä viimeinen 17-18 viimeinen reitinvalinta väli. Kirmula Hirvikalli jo samaa reittiä alakautta S:llä ympäri. Oksanen tuossa lopussa jalalla löi sitten Hirvikallion, vaikka molemmilla toi lopun toteutus oli sama, mutta tuossa kampuksen lenkillä. Joo. Oksanen pystyi lopussa nostamaan omaa vauhtia ja otti tarvittavat sekunnit. Miika Kirmula, lämpimät onnittelut, SM-kultamitali tänään taskuun. Menikö kisa niin kuin suunnittelit? No, kyllä silleen niin puoliksen suunnitelman mukaan mentiin. Että on ihan tyytyväinen, että sitten kun oli vähän epävarma olo tai näytti, että on monimutkaisempi väli hahmottaa, niin otin vähän aikaa ja sitten ehkä säästyin niin kuin isoimmilta reitinvalintavirheiltä, vaikka ei ehkä sitä optimia aina tullutkaan. Niin siellä lopussa oli pientä epäröintiä ehkä havaittavissa. Minkälainen tuo rata tänään oli? Oli kyllä nyt mukava, mun makuun tarpeeksi haastava, mutta sitten niinku pystyi pitämään vauhtia myös. Että ei ollut semmoista näpertelyä, mutta hyviä reitinvalintavälejä. Kuinka tyytyväinen kaiken kaikkiaan olet tähän päivään? Kyllä nyt pitää olla tyytyväinen, vaikka nyt kyllä sieltä varmasti niinku jälkikäteen ainakin viilottavaa löytyy, mutta voitto kuitenkin pitää olla tyytyväinen. Ja tästä sitten kohti Ruotsia. Minkälaisia ajatuksia siitä tässä kohtaa? No ihan mielenkiintoisia odotuksia lähe, että ensimmäistä kertaa tälleen vähän panostan sprinttiin, niin ihan mukava päästä kansainvälisiin kisoihin, niin katsoa sielläkin, että mihin niin kuin vauhti riittää. Kiitos. Kiitos. Näin kertoi Miika Kirmula, joka edellisen sprintin Suomen mestaruutensa otti 3 vuotta sitten silloin Forssassa, mutta nyt toinen Suomen mestaruus täällä tiukan mittelön myötä 5 sekunnin turvin ennen Tuomas Heikkilää täällä Jyväskylässä.
Ja sitten siirrämme täältä studion puolelle. Miestenkin kilpailu saatu pakettiin. Topi, minkälainen fiilis jäi? No erittäin mielenkiintoinen kilpailu. Oli hieno nähdä, että nuoret miehet pystyivät haastamaan Kirmulan Miikaa. Ja niin kuin Miika tuossa haastattelussa sanoi, että hyvin niin kuin sujuvaa toteutusta vaadittiin tänään. Ja hän pystyi sen suorittamaan ja ottamaan sen Suomen mestaruuden. Niin, Miika Kirmula varsin odotetusti ehkä siellä ykköspallilla, mutta Tuomas Heikkilä, Teemu Oksanen sitten täydentämässä. Niin mitä sanot kärjen osalta? Oliko se sitä, mitä odotettiin? No kyllä se oli sitä, mitä odotettiin. Näitä miehiltä pysyttiin tätä odottamaan ja totta kai se nostaa odotuksia myös Ruotsin maailmankappi viikonloppua ajatellen. Että se on hieno nähdä, että nämä niin sanotut kärkihevoset pystyy taistelemaan niin kuin täällä hyvän kilpailun. Ja kiva nähdä sitä vielä, kun saadaan Aleksi ja Ruolaa mukaan, niin saadaan kaikki kovat miehet samaan aikaan viivalla. Tänään on sitten jaettu ensimmäiset SM-mitalit tälle kaudelle. Miten sä summaisit tätä päivää, jos kaikkinensa mietitään naisten sekä miesten kisaa? Voittajat ehkä odotetut, mutta mitä muita huomioita? Ei isoja muutoksia siinä ennakossa, mitä käytiin läpi, vaikka puhutaan siitä, ketkä kuuluu siihen top 8, top 6 joukkueeseen, kun lähdetään Ruotsin maailmankappiin. Ennakkoon kovimmat pysty pärjäämään, kokemus oli tänään valttia ja hienoa, että sä nähdään, että nuoret ottaa koko ajan kuitenkin ne steppejä lähemmäs sitä Suomeen ja sitä kautta myös maailman kärkeä. Niin ja seuraavaksi tosiaan sitten Ruotsia ja maailmankappia edessä. Nähtiinkö tänään sitä, mitä tässä kohtaa odotettiinkin? No kyllä me nähtiin ja ennen kaikkea se on tärkeää, niin kuin äsken tuossa kertasin sitä, että täytyy pystyä nuorten nousemaan sinne Suomen huipulle vuosi vuodelta ja sitä kautta sitten ottamaan steppejä kohti maailman huippua. Että nyt on nähty se taso, mikä Suomen sisällä on ja sitten kun saadaan kaikki parhaimmat vielä viivalle ja mennään Ruotsin maailmankappiin, niin pystytään vertailemaan, että missä todellisuudessa mennään. No miten on vieläkö Topin maailmankappijoukkue on se, mikä se oli ennen tätä päivää? Tuliko muutoksia? No ei isoja muutoksia. Ehkä miesten puolella on niin muutamia paikkoja. Totta kai tuossa käytiin vähän niin kuin sitä kuuden nimen listaa läpi ja 8 kuitenkin voidaan valita. Että kiva nähdä, mitä sitten lopulta Thierry ja kumppanit sitten valitsevatkaan. Mutta ei varmastikaan isoja. Tässä on kuitenkin useampi kisa jo alla, niin ei tule varmastikaan niin kuin isoja yllätyksiä tulemaan. Seuraavaksi lähdetäänkin sitten kuuntelemaan, että mitä se Thierry tämän päivän kisasta mietti. So Thierry, they have been speculating there a little bit what we have seen today and towards the World Cup. What have you seen today? Yeah, of course it's an interesting process and now we exchange a lot. We have some coaches in front of the computer and the TV play. So it's a process like I think we need to mature our decisions. So if you expect me to give you the names, no, you will be disappointed because it's also showing respect to the runners to really evaluate everything and we need to sleep on it. Like no, I was following as much as possible. Of course, I need to replay everything on my own in a relaxed environment. And you know, the selection process is a very emotional process. They invest a lot. It's the first team pick of the year, so it's an important one. And when you want to argue with the owners, you need strong arguments. So of course, we will take the time we need, but latest Tuesday it will be quite clear, and but we have already quite a good picture, of course. When we look back to the women's race, Venla, she was a favorite, she took the championships. Was there any things that you are very happy? Was the disappointments first women's race? Yeah, it's we have seen some good performances. I was very happy with some runs. As I said, this was very relevant, and also today it felt a little bit like a World Cup race, like the setting when you have the TV, all this. Of course, they are a little bit more nervous, so we will value this race pretty high. Yeah. But yeah, we had also 5 other test races, so we need to make the combo. But I'm really happy with the setting because, like, of course, I believe like if they can make it there, they can also make it in 10 days in Borås in Sweden, because it doesn't look so different than this. And then men's race, the top three, which was here getting the flowers, that was quite expected, I might say. Aleksi, a little bit now
fatigue might say, but I believe he's in the team and coming up, but no surprises today in men's race. It depends how much you have been following the winter and things like this. I mean, we should show respect for the runners. They train very hard the whole winter, so of course there are a lot of people who are disappointed now, and they will not travel back happy. So I would not say like you, no surprise, because I know a lot of runners who are training well and are not close to the top three. So yeah, I'm happy with the top three guys, because hopefully they can build up on this race today. And because you know, like next Thursday, in Sweden, it's just one race. It starts with the individual sprint. There is no qualification, so you need to be very sharp from the beginning. So if I can call this like a little bit of a warm-up or qualification race, I'm very happy with it, because like they need to be sharp, and I hope this was a good preparation. But of course, we'll discuss all the names one by one. That's true. Thank you very much, and we'll wait and see what happens in Burros. Thank you. Ruotsin maailmankappia kohti siis mennään. Saatiin Jussikin tänne studioon, niin sanokaapa nyt sitten lopuksi vielä, että minkälaiset on odotukset kohti maailmankappia? No, kuten tiedetään, niin sprintissä suomalaiset on takamatkalla. Joo, takavuosilta on tullut mitaleita joskus, mutta se, että siinä kansainvälisessä kilpailussa, niin mä kaipaan ainakin sitä, että suomalaiset kamppailisi niistä kärkisijoista. Ja tämän päivän suoritusten perusteella mä sanon, lähimpänä sitä on Venla Harju. Kyllä. Me voidaan Venalta odottaa se top 10 suoritusta. Ja toivottavasti joku miehistä pystyy myös kamppailemaan ihan samoille sijoille. Ja pikkuhiljaa kohti sitä terävintä kärkeä, mutta ennen kaikkea toivotaan sitä, että tähän päästään. Näin toivotaan. Suunnistuskausi jatkuu siis maailmankapin merkeissä. Nyt Jyväskylästä sanomme kiitos Topille, kiitos Jussi, kiitos sinne kotikatsomoihin. Toivottavasti viihdyitte meidän seurassa. Mukavaa sunnuntaipäivän jatkoa.